Viidennestä ruudusta lähtee Saint Devout, Tabak, Rivas, Casino, Portier, Mirabeau, Löövs, Tunneli, Massenet, La Rascasse, Ricardo Zonta, Antoni Noces, Viras du Casino, Viras Senna, Pont de la Concorde, Parabolica, Rettifilo, Variante Ascari, Curva del Vialone, Variante del Rettifilo, Curva Grande, Mika Häkkinen! Rotsia Sikani, Lesmomutkat, Kurva del Seraclio, Fokas, Koka, R, vardunlop Mutka, Vedol Sikani, David Coulthard, Port Mutka, Stroll S, Hatsenbach Mutka, Reetta Oposta, Pakola Mutka, RTL Mutka, Rikko Mutka, Kurva de Sol, Hunkao, Pico de Pato, Mihail Suumaher, Merkulho, Ferradura, Desquita do de klubmutka, Club Mutka, Abbey Mutka, Brits Mutka, Kopsemutka, Mutka, Kopse Mutka, Maggots, Rubens Barikello, Sabel Mutka, Hangar Suora, Stowmutka, Mutka, Whale, Becketts, Priori, Brooklands, Mitä Hui, Kaikki, Hein voi. Loukkaantuminen pilasi Miha Suumahdin mahdollisuudet viime vuonna, joten emme koskaan saa tietää kuinka tiukka taistelusta lopulta olisi voinut tulla, koska häneltä jäi väliin niin monta kilpailua. Vuodelle 2000 hänellä on enemmän kuin kykenevä tuki tallitoverinaan Rubenspari kellon muodossa ja Ferrari toivookin, että tämä yhdistelmä auttaisi heitä uusimaan autojen valmistajien maailmamestaruuden. Suodan on edistynyt upeasti viime vuosien aikana, sijoittuen neljänneksi ja kolmanneksi vuonna 1998 ja 1999 valmistajien välisessä mestaruustaistelussa. Viime vuonna heinz Frentseen oli tallille aikamoinen yllätys, kun hän voitti kaksi Grand Prix-kilpailua ja sijoittui kolmanneksi ajajien välisessä mestaruuskilpailussa. Tänä vuonna Jordan on palkanut hänen tallitoverikseen Jarno Trullin, nuoren lahjakkuuden Italiasta, joka jo viime vuonna 1999 ajaessaan Prostallille osoitti suurta potentiaalia. Uusi vuosituhat ei tuonut tullessaan muutoksia McLaren tallin kokoonpanoon. Mika Häkkinen ja David Kudhat tähtäävät jälleen huipulle ja aikovat uusia viimeisten kahden vuoden aikaisen menestyksen, jolloin Häkkinen on molemmilla kerroilla voittanut ajajien maailmanmestaruuden. Kuitenkin McLaren tallin pettymykseksi Ferrari meni ja voitti auton valmistajien vuonna 1999. Benetton ei tuo uusia muutoksia tälle kaudelle, sillä kuten aikaisemminkin heidän tallinsa autoja kuljettavat edelleen yhteistyötään jatkavat Giancarlo Fisikella ja Alexander Wurz. Jarno Trulli! Grand Prix-veteraani Jean Alesi tulee johtamaan Prostin joukkoja taistelussa tänä vuonna. Hänen tallitoverikseen on liittynyt uusi tulokas Nick Heidfeld, joka siirtyy Formula 1 -siin voitettuaan viime vuonna Formula 3000 sarjamestaruuden. Jos Verstappen on palkattu arrows kuten myös Petro de la Rosa. Arrowsilta puuttuu yhä Grand Prix-voitto, joten he tulevat toivomaan, että nämä kaksi pystyvät avaamaan tallin pitkään tyhjänä pysyneen pistetilin. Mark Cheneellä ja Gaston Matsakaanella tulee olemaan tänä vuonna todellakin töitä, kun he tekevät kaikkensa yrittäessään ansaita arvokkaita pisteitä jo vuosia vaikeuksia vastaan taistelleelle Minardi-tallille. Bar epäonnistui yrittäessään täyttää sille asetettuja odotuksia avauskaudellaan. Jack Villeneuve ja Ricardo Zonta toivovat, että tallin uusi Honda-moottori tulee auttamaan Barria tarjoamaan kuljettajilleen luotettavamman kyydin kuin mihin se pystyy vuonna 1999. Jaguar Racing toivoo, että heidän ensimmäinen Grand Prix-kampanjansa lähtee käyntiin nopeasti ja tuloksia tuottaen. He ovat ainakin valineet kokeneet ajajat Tallinsa, eli viime vuoden suurimman yllättäjän Eddie Irwinin, jonka tallitoveriksi liittyy Johnny Herbert. Ralph Schumacher on jälleen kerran Williamsin ykköskuljettaja, mutta tänä vuonna hänen tukenaan on Jenson Button, nuori brittikuljettaja, joka on raivannut tiensä ykkösiin Formula 3-parista. Williams toivoo, että heidän BMW-moottorinsa pystyvät nostamaan heidät takaisin sille menestymisen tasolle, josta he saivat nauttia vain muutama vuosi sitten. John Alesi otti ja lähti Prostallin kelkkaan. On Mika Salo liittynyt Petrodinisin Dinisin kumppaniksi sauber vuodelle 2000. Ikea lähtö! Kaikki selvisivät matkaan! Kaikki ovat mukana ilman suurimpia kolareita. Pientä ohitusta takana, mutta kaikki ovat liikkeellä. Ediö vain! Seka sekava lähtö? Ei mikä sekamelska. Tämä on yksi niistä surkeista lähdöistä, joita joskus tapahtuu. Kuka määrää tahdin tässä kilpailussa? Pääse liikkeelle nopeasti. Saa hyvän lähdön. Mahtava lähtö. Määrää tahdin. Hänen vauhtinsa on hurja. Johnny Herbert tekee heti eroa seuraaviin. Erinomainen lähtö! Sai huonon lähdön! Lähtö on tapahtunut! Kilpailu alkaa! Kuka tulee ensimmäisenä? Olipa lennokas lähtö! Kilpailu on käynnissä! Kukaan ei olisi osannut arvata tuota! Hän taisteli itsensä paalupaikalle, mutta pystyykö hän pitämään johtoaseman? M-piste on tulossa hänelle! Rolf Suumaher! 15. ruudusta lähtee! Hän on saamassa yhden pisteen tänään. Jos tilanne ei muutu, hän saa kaksi pistettä. Hän saa kaksi pistettä, jos jatkaa näin. Näyttää siltä, että kolme pistettä on tulossa hänen tililleen. Kolme pistettä näyttää olevan tulossa hänelle. Tällä vauhdilla hän nappaa tänään neljä pistettä. Hän näyttää ottavan neljä pistettä. Hän on ottamassa kuusi pistettä täältä. Jos hän säilyttää toisen tilansa, hän ottaa kuusi pistettä. Jos hän pysyy kärjessä, hän nappaa kymmenen maailmanmestaruuspistettä. Sen sun hän ottaa kymmenen maailmanmestaruuspistettä, jos hän kestää loppuun asti. Jos hän jatkaa tätä vauhtia, näemme juuri edessämme uuden maailmanmestarin. Onko siinä uusi maailmanmestari? Hän on voittamassa maailmanmestaruuden. Hän voi siirtyä MM-johtoon. Hän voi varmistaa maailmanmestaruuden tänään. Tämä sijoitus ei ainakaan haittaa hänen mestaruustoiveitaan merkitsee sitä, että hän nousee MM-taulukossa. Ei näytä hyvältä mestaruuden kannalta. Giancarlo Fisikella. Tämä ei tiedä hyvää maailmamestaruutta ajatellen. Mestaruuden kannalta tämä on huono tulos. Valitettavasti hän menettää johton mm sarjassa. Tämä ei ollut hyvä päivä hänelle. Mestaruustoiveet ovat menneet. Hänellä ei ole enää mahdollisuuksia mestaruuteen. Onpa sääli. Mestaruus karkasi häneltä. Hän ei aio tehdä ohitusta helpoksi. Hän ei missään tapauksessa anna ohittaa itseään. Hän taistelee tiukasti sijoituksestaan. Alexander Wurz! Hän pyrkii pysymään ajolinjalla. Hän näyttää joutuvan taistelemaan pitääkseen sijoituksensa. Hän kamppailee pysyäkseen edellä. Hän käyttää koko radan leveyttä pysyäkseen edellä. Hän mutkittelee puolelta toiselle kilpakumppaninsa edellä ohittaa toisen hitaan auton kierroksella. Ohitettiin juuri kierroksella. No niin, nyt hän on noussut yhden sijaan. Hän nousee yhden sijaan äskeisen keskeyttämisen takia. Äs Sanalesi! Hän nousi jälleen yhden sijaan ylöspäin. Hän nousee yhden sijaan. Äskeinen keskeytys merkitsee, että hänen sijoituksensa paranee yhdellä. Tän hän nousee yhden sijaan, kun hänen kilpakumppaninsa menee varikolle. Huh. Y uh Nick Heidvelt. Katso. McLaren on ennemminkin vain parannellut viime vuoden autoaan kuin tuottanut uuden vallankumouksellisen suunnitteluihmeen Vuoden 2000 kauden McLarenissa on uusi entistä kevyempi Mercedeksen valmistama moottori. Tänä kautena McLaren on päättänyt säilyttää entisen tutuksi tulleen ja muista erottuvan mustahopean tunnusvärinsä. Ferrarin uusi haastaja F1 2000 on luonnolliselta tuntuva edistysaskel viime vuoden menestyksekkäästä F39. Tuleeko se viemään suumahdin kauan odotettuun kuljettajien maailmamestaruuteen? Päidelleen perinteitä ylläpitävä Ferrari, tuo Maranellon korskea ori kiitää maailmankuulussa punaisessa tunnusvärissä. Odanin tämän vuoden auto, joka on nimetty ej 10 Tallin 10. kauden mukaan kilpailee entistä kirkkaammassa keltaisessa tunnusvärissä. Huomatkaa selvästi erottuva kolmiomallinen ilmanottoaukko Jordan-autojen kuljettajan paikan yläpuolella. Tervetulleen paluun Formula 1 tehnyt upouusi Jaguar-talli on ottanut tunnusvärikseen selvästi erottuvan brittiläisen kilpa-autojen vihreän. BMW:n tumman sininen ja valkoinen tunnusväriyhdistelmä merkitsee uutta ja tuoretta alkua Williams-tallille. Petro Dinis, joka Jaguarin tunnuksena olevaa hyppäävää kissaa, joka erottuu ylpeänä uuden tallin selvästi erottuvasta vihreästä tunnusväristä. Toivokaamme, että he tekevät tänä vuonna sen perinteille oikeutta. Viime vuoden Benettonista heijastuu lähestymistapa, joka merkitsee paluuta veteraanitallin juurille. Yksinkertaisempi, kevyempi ja aerodynaamisesti tehokas paketti on kasassa. Uusi BMW V10 moottori antaa voimaa tämän vuoden Williamsille. Toiveet tallin sisällä ovat korkealla, että tänä vuonna tiimin onni kääntyy uuden moottorin ansiosta. Benettonin perinteinen sininen tunnusväri palaa jälleen kerran uuden autoruheluvuoden pariin. Prost liittyy tänä vuonna Pistekom-villitykseen suuren internetsponsorin tukemana. Upo V10-moottori viimeistelee uuden prostpaketin, jota tietyt tahot ovat kuvailleet takavuosien huippuautojen ominaisuuksien onnistuneeksi risteytykseksi. Sveitsiläinen Sauber-talli toivoo tulevalta vuodelta hyviä asioita ja käyttää hyväkseen niiden tavoittelussa viime kauden luotettavaa moottoria Ferrarilta. Nykyään jo perinteinen sekoitus Sauberin sinistä ja vihreää palaa jälleen heidän uuden autonsa tunnusväriksi. Tänä vuonna on keskitytty pääasiassa aerodynaamisiin parannuksiin. Aarhus on ottanut omaksi tunnusvärikseen tänä vuonna silmiinpistävän oranssin. Tämän vuoden testiajoissa aarhus on saanut upeita aikoja uudella autollaan. Näkyykö se myös heidän kilpailusuorituksissaan on varsinaisesti ratkaiseva asia. Mikä saloo? Minardin sponsoreilla on ilmeisesti ollut sanansa sanottavana, mitä tulee heidän tunnusväriinsä tänä vuonna. Kirkkaan keltainen. Italialaiset Minardilla joutuvat selailemaan tulkkisanakirjojaan tänä vuonna, sillä suurin sponsori on espanjalainen ja myös molemmat kuljettajat puhuvat espanjan kieltä. Bar on nähnyt tänä vuonna järjen valon ja on jättänyt taakseen jakautuneen persoonallisuutensa. Tuloksena on paljon siistimpi valkohopeinen tunnusväri. Bar Talli on onnistunut iskussaan tänä vuonna. Viimeisteltyä sopimuksen Hondan kanssa he toivovat, että parantunut luotettavuus tulee johtamaan heidät menestykseen tänä vuonna. Sillä näyttää olevan ongelmia. Sen kilpailu saattaa olla ohi. Sen ensimmäinen kausi on osoittautumassa odotettua vaikeammaksi. Sillä näyttää olevan muutamia alkuvaikeuksia. Sillä on selvästi ongelmia. Se on pulassa. Petro della Rosa. Se näyttää kulkevan hyvin. Ei, hetkinen, perun puheeni. Epäonnistumista on aina vaikea hyväksyä se saattaa hyvinkin vedellä viimeisiä kierroksiaan. Nyt näyttää kyllä epävarmalta. McLaren, Ferrari, Jordan, Jaguar, Williams, Benetton, Jos Verstappen, Prost, Sauber, Arrows, Minardi, Bar. Näyttää hyvältä. Se näyttää olevan loistokunnossa. Vaikuttaa hyvältä. Se näyttää hyvältä. Kehittyvä auto. Mark Zene! 16 ruudussa on. Kestävä kuten aina ennenkin. Käyttäytyy upeasti kuin auto vain voi. Se on ensiluokkaisessa kunnossa. Sillä on hyvä kilpailu meneillään. Se on upeassa kunnossa. Näyttää hyvältä minun silmissäni. McLaren, Ferrari, Jordan, Jaguar, Gaston Mazzacane. Williams! Benetton Prost Sauber Arrows, Minardi Varr John De. De. Jack Villeneuve Mik De Hein Ra Mih Ru Ja Ale Edi Övain, Mika Häkkinen Ricardo Zonta David Goodhart Heil Schumacher Ubens parikello. Charles Frenchen Jean Alesi Arno Trulli Nick Heidfeld, Petro Dinis, Herbert, Alf Sumaher, Häkkinen, Anson Batton, Carlo Fisichella, Mika Salo, Alexander Wurz, Petro Della Rosa, Jos Stappen, Mark Zene, Gaston Matsakane, Jack Villeneuve, Ricardo Zonta, Coulthard, Mika Häkkinen, David Coulthard, Mihail Sumaher, Rubens Barikello. Heinz-Harald Frenzen, Jarno Trolli, Eddie Irvine, Johnny Herbert, Ralf Schumacher, Jenson Button, Schumacher, Giancarlo Fisichella, Alexander Wurz, John Alesi, Nick Heidveld, Petro Dinis, Mika Salo, Petro Della Rosa, Jos Verstappen, Mark Tene, Gaston Pari Parikello. Jack Villeneuve, Ricardo Zonta, Häkkinen, Coulthard, Schumacher, Barrichello, Frenzen, Trulli, Övain, Herbert, Frenzen, Schumacher, Matton, Fisikella, Wurz, Alesi, Heidfeld, Dinis, Salo, Della Rosa. Verstappen. Trulli. Cene, Matsakane, Villeneuve. Zonta. Häkkinen. Goodhard. Sumaher. Pari kelloa. Trulli. Evain. 17. Evain. Herbert. Sumaher. Matton. Fisikella, Furz Aleesi, Heidfeld, Dinis, Salo, Herbert, Della Rosa, Verstappen, Zene, Matsakane, Villeneuve, Zonta. Nen, seitsemän, pal, kolm, sumaher, ne, kahden, Vi toisessa ruudussa on. Alu paikalla. Alu paikalla. Vieressään on. Kuudennesta lähtöruudusta lähtee. Matton. Kolmannessa lähtöruudussa on. Lienessä lähtöruudussa on. Lienestä lähtöruudusta lähtee. Lienestä ruudusta lähtee. Yhdeksännessä ruudussa on. Seitsemännessä ruudussa on. Kymmenentenä lähtee. Yhdeksännestä ruudusta lähtee. Yhdennestä toista ruudusta lähtee. Kahdeneltä toista sieltä lähtee. Fysikella. Kolmannelta toista sieltä lähtee.

Ensimmäisellä rivillä on kakkosruudussa. On kolmannessa ruudussa. Lähtee kolmannesta ruudusta. Lähtee kolmanesta ruudusta. On neljännessä ruudussa. Aleesi! Lähtee neljännestä ruudusta. Lähtee viidennestä ruudusta. Lähtee kuudennesta ruudusta. Lähtee seitsemännestä ruudusta. On kahdeksannessa ruudussa. On yhdeksännessä ruudussa. Lähtee sieltä kymmenen. On yhdennessä toista ruudussa. Lähtee sieltä 12. Lähtee sieltä kolmetoista. Heidveld!

Kierrosennätystä pitää toistaiseksi hallussaan Heinzara Frentseen, joka onnistui saavuttamaan yhden minuutin ja 30,585 sekunnin kierrosajan William Frenollaan vuonna 1997, ennen kuin uuretut renkaat otettiin käyttöön. Eddie Irvine saavutti uransa ensimmäisen Grand Prix-voiton täällä vuonna 1999, jolloin hän ajoi Ferrarilla. Mika Häkkinen voitti toisen perättäisen Brasilian Grand Prix-voittonsa viime kauden aikana, mutta Vilnövin yhden minuutin ja 18,397 sekunnin kierrosennätys vuodelta 1997 on yhä voimassa. Ajaessaan vuoden 1997 Williamsilla Heinz Haran Frenzien asetti radan kierrosaikaennätykseksi 1.25.531. Viime vuonna Mihan Suumaher voitti Imolassa kilpailua johtaneen Mika Häkkisen tehtyä kohtalokkaan ajovirheen kierroksella 17. Mihan Suumaher katkaisi jalkansa täällä viime vuonna ja siitä syystä hän ei onnistunut uusimaan vuoden 1998 menestystään. Mutta kierrosennätys 1.24,475 on yhä hänen nimissään. Viime vuonna Barcelonan Grand Prix huomio oli keskittynyt vain ja ainoastaan McLarenin ja Ferrarin väliseen kaksintaisteluun. Mika Häkkinen ja David Kurhat ylittivät maalillinen ensimmäisenä ja toisena. Suomalaisen paras kierrosnopeus hänen parhaalla kierroksellaan oli 125,496 mailia tunnissa. Mihan Suomaher voitti tallitoverinsa ja oli kolmas. Kierrosennätykseen 1.18,805 saavutti Heinz Harald William Renaultlla vuonna 1997, vaikka itse kilpailu voitti kanadalainen Jack Villeneuve. Nürburgringin rata tarjosi Stuart Ford tallille ensimmäisen Grand Prix-voiton viime vuonna, kun Sonny Herbert ohitti maalillinen ensimmäisenä ja otti voiton. Rubens pari kello auttoi osaltaan Stuart Tallia sijoittumalla kolmanneksi ja vain Trulli onnistui prostautollaan erottamaan Stuart Tallitoverit toisistaan sijoittumalla toiseksi. Viime vuonna korjasi Ferrari Maranello riemuksi täällä täyspotin ja otti kaksoisvoiton ja maksimipisteillä. Vaikka Häkkinen rikkoikin Mihaan Suumaherin rataennätyksen ajamalla parhaan kierrosajan ajassa 1.22,259, hän kykeni saavuttamaan ainoastaan kolmannen sijaan McLaren Mercedesellään. Heinz Harald Frentzen selvisi onnekkaasti Fisikellan kanssa käymänsä kaksintaistelun seurauksena syntyneestä pahannäköisestä kolaristaan, joka tapahtui täällä vuonna 1999. Italialainen sijoittui kilpailussa lopulta toiseksi. Mika Häkkinen oli jo kylvänyt siemenen oudolle kilpailulle, kun hänen kovin kilpakumppaninsa ja palopaikavoittaja Mihail Schumacher ajoi ulos radalta ja lopetti kilpailun kesken kierroksella 29 pitäen hallussaan kuutta kotivoittoaan, on Alan Prost yhtä tämän radan kanssa, vaikkakin Nigel Mansell pitää hallussa rataennätystä, joka on 1,17,070 ja vuodelta 1992. Vuonna 1999 Jordanin ovella yhden pysähdyksen taktiikka kantoi hedelmää, kun Heinz Harald Frentzen nappasi maksimipisteet säästä huolimatta. Martin Laakson suuri poika päätyi silloin kisassa toiselle sijalle. Kierrosennätyksen 1.11.814 asetti Jack Villeneuve William Renaultlla vuonna 1997. Hän meni ja voitti ensimmäisen Grand Prixin, joka koskaan oli ajettu tällä radalla. Eddie vain nappasi viime vuonna kunnian Ferrarille, mutta kilpailu muistetaan paremmin Kolarista, jossa olivat mukana tallitoverit David Goodhard ja Mika Häkkinen. Suomalaiselle Kolari maksoi paljon. Jouduttuaan ensin koko joukon hännille esitti Häkkinen päätä huimaavan ajon nousten kärkijoukkoon ja lopulta hän pääsi mukaan palkintojekotilaisuuteen ohitettua maalilinjan kolmantena heti Kuudhaadin jälkeen. Salo! David Kuudhaad kellotti ajan 1.45,270 McLarenillaan, jolla hän otti haltuunsa kierrosennätyksen vuonna 1998. Mutta viime vuonna hän pystyi saavuttamaan ainoastaan viidennen sijan Edi ja Mika Salon korjatessa kaiken kunnian Ferrarille. Nigel Mansellin Williams Renaultlla vuonna 1992 ajama kierrosaika 1,18,308 on yhä rikkomatta. Vuonna 1999 Mika Häkkinen johti alusta loppuun asti kilpailua, joka hänen oli pakko voittaa, jotta hän pystyi pitämään Edi takanaan ajajien mestaruuskilpailussa. Alain Prostin kierrosennätys 1.51.095 on vuodelta 1993 ja se on yhä voimassa Spaan radalla. Vuonna 1999 David Goodhart livahti Häkkisen ohi jo heti ajon alussa ja pystyi pitämään paikkansa loppuun asti keräten kisastaa täydet 10 pistettä. Kierrosennätys 1.24.808 meni Mika Häkkiselle ja McLaren Mercedekselle vuonna 1997, vaikka itse kilpailu voittikin hänen tallitoverinsa David Kudhaan. Vuonna 1999 Häkkinen pyörähti ja ajoi ulos Monsaradalla radalla ensin kilpailun puoleen väliin asti. Ainsaana Frentseen pääsi ohittamaan ruutulipun ensimmäisenä huolimatta paineista, joita Ralph Suumaher Williamsilla keräsi Frentzénin harteille kisan loppupuolella. Vuonna 1997 Miha Schumacher voitti Japanin Grand Prixin, mutta nopeimman kierroksen ajassa 1.38.942 ajoi Heinz-Hanna Frenzeen William Renollaan. Hallitseva maailmamestari Mika Häkkinen voitti täällä sekä vuonna 1998 että 1999. Leista Ferrari dominoi Sepangin radan avajaiskilpailua vuonna 1999, vaikka kilpailun jälkeen molempien kuljettajien suoritus asetettiin kyseenalaiseksi auton sivusiivekkeiden vuoksi. Eddie vain nappasi ensimmäisen sijaan, josta hän saa kiittää tallitoviriaan Mihan Suumaheria, joka ajoi taktisesti loistavan kilpailun palattuaan juuri Silvestonissa sattuneen loukkaantumisen jälkeiseltä sairaslomaltaan. Sumi ajoi myös uuden nopeimman kierroksen, joka on yksi 40,267. Hänellä on meneillään elämänsä pahin painajainen. Hän näyttää tänään täysin aloittelijalta. Häneltä ovat varmaan vaihtovisiirit loppuneet. hän ajaa kuin humalainen. Della Rosa! Sieltä 18 lähtee. Hän vaihtoi juuri vaihteen huonosta vielä huonompaan. Hän ei näytä pystyvän keskittymään alkuunkaan. Hän koettelee varmasti Tallinsa kärsivällisyyden äärirajoja. Hänellä täytyy olla roppakaupalla onnea, jos hän aikoo jatkaa maaliin asti tuolla tyylillä. Hän etsiskelee varmasti tuttujaan katsomosta, sillä hän ei ainakaan näytä katsovan, minne hän ajaa. Hänenhän on pakko jäädä pian eläkkeelle. Tuohon tyyliin tulee ennemmin tai myöhemmin vahinkoja. Enhän en hänen keksi mitään sanottavaa hänen suorituksestaan. Yksinkertaisesti kammottavaa katseltavaa. Mitä hän kuvittelee tekevänsä? Mitä hän JJ sanoisi tuosta ajotyylistä? Oho! En kerta kaikkiaan voi katsoa tätä pidempään. Verstappen! Pitääkö hän yleensä lainkaan kiinni ohjauspyörästä? Siinä tapauksessa, että olet juuri liittynyt seuraamme, niin olet ehtinyt paikalle todistamaan kammottavinta ajoa, mitä olen koskaan joutunut katselemaan kaikkina niinä vuosina, kun olen selostanut Formula 1-kilpailuja. Vaikka Indianapolisin Grand Prix-radasta suurin osa on lainottu kuuluisasta ovalista, jota käytettiin Indy 500 kilpailuissa, on sen uuteen muotoon lisätty tarpeeksi mutkia ja tiukkoja kaarteita, jotta se tarjoaisi vakavasti otettavan haasteen yhtä lailla sekä Formula 1-veteraaneille että uusille tulokkaille. 72 kierrostaan 4,29 kilometrin radalla todellakin koettelee ajajien kykyjä. 62 kierrosta 4,93 kilometrin matkalla vain sisulla pärjää. Lähes 7 kilometrin rata kierretään 44 kertaa. Muntsan 5,7 kilometriä on kaikkein nopein Formula 1 ratakierros. Italian Grand Prix ajetaan 53 kierrosta. Indianapolisin upouudellaan 4,2 kilometrin radalla nähdään 73 kierroksen verran täyttä toimintaa ennen kuin voittaja julistetaan. Sebangin Formula 1 rataa 5,5 kilometriä pitkä ja sen Grand Prix-voitosta taistellaan yli 58 kierrosta. Tsenee! 72 kierrosta 2,67 mailin radalla todellakin koettelee ajajien kykyjä. 62 kierrosta 2,47 mailin radalla siinä ei kynsien pureskelu auta. 4,33 mailin rata kierretään 44 kertaa. Montsan 3,6 mailia on kaikkein nopein Formula 1 ratakierros. Italian Grand Prix ajetaan 53 kierrosta. Indianapolisin upouudella 2,55 mailin radalla nähdään 73 kierroksen verran täyttä toimintaa ennen kuin voittaja julistetaan. Sebangin Formula 1 rata on 3,33 mailia pitkä ja sen Grand Prix voitosta taistellaan yli 58 kierrosta. Jonkin verran vettä näyttää kertuneen radan pinnalle paikka paikoin. Tällä alkaa olla aika märät olosuhteet, oikea hetki miettiä rengasvalintoja uudelleen. Sade tulee varmasti aiheuttamaan päävaivaa ja ongelmia, jos se jatkuu samanlaisena. Jarrutusvälimatkat tulevat olemaan juuri sen ratkaisevan määrän verran pidempiä näin märissä olosuhteissa. Matsakaane! Radalla alkaa varmasti olla aika liukasta juuri nyt. Hienoinen sumu on laskeutumassa parhaillaan rata-alueelle. Toivotaan, etteivät sääolosuhteet tästä huonone. Muutamat henkilöt varikkoalueella vilkoilevat aina välillä kohti taivasta. Hienoista tihkusadetta on ilmennyt aina välillä. Muutamia sadepisaroita on laskeutunut radalle, mutta siitä ei pitäisi olla haittaa, jos tilanne ei muutu. Autot nostavat parhaillaan hirvittävän vesisuihkun taakseen ja Esteri tulee varmasti näyttelemään tärkeää osaa tässä näytelmässä. Rata on ruti kuiva ja pito on varmasti erinomainen. Päivä näyttää nyt upealta. Toivotaan, että se myös pysyy sellaisena. Talleilta ei varmasti tule tällä hetkellä valituksia säästä. On erinomaiset kilpailuolosuhteet. Radalla ei ole tällä hetkellä pisaraakaan kosteutta. Villeneuve! Kuljettajat ovat varmasti kiitollisia näin kuivasta kelistä toi tällä hetkellä kiinni paalupaikassa. Toistaiseksi paalupaikassa kiinni. Tällä hetkellä paalupaikkaa pitää hallussaan. Toistaiseksi hän on ajanut parhaan ajan. On määrännyt tahdin tähän asti. Tällä hetkellä paalupaikalla, mutta pystyykö hän pitämään sen? Sontaa! Toistaiseksi paalupaikalla, mutta pysyykö hän siellä? Toistaiseksi paalupaikka on hänen. Tilanne näyttää hyvältä hänen kannaltaan. Pystyykö hän kukaan ajamaan paremman ajan? Hän on tehnyt kovaan ajan. Luulenpa, ettei kukaan pysty syrjäyttämään häntä paalupaikalta. Hän on yhä kiinni paalupaikassa. Yhä kiinni paalupaikassa. Hän näyttää tänään lyömättömältä. Näyttää siltä, ettei hän osaa tehdä mitään väärin. Kaikki he yrittävät ja kaikki he epäonnistuvat. Hän on yhä paalulla. Aika jo ajetaan lauantaina päivä ennen kilpailua ja niiden perusteella määräytyy kuljettajan järjestys lähtöruudukossa. Kukin kuljettaja saa ajaa 12 kierrosta, joilta otetaan aika. Kierrokset on ajettava yhden tunnin aikana. Kierrosten ei kuitenkaan tarvitse olla peräkkäisiä. Kuljettaja voi itse päättää, milloin hän menee radalle. Usein kuljettajat ajavat kaksi tai kolme nopeaa kierrosta ja palaavat sitten varikolle katsomaan kilpakumppanien suorituksia TV-monitoreista. Alussa kukaan ei ole koskaan kovinkaan innokas menemään ensimmäisenä radalle, mutta lopulta joku kuljettajasta ei enää kestä jännitystä ja lähtee liikkeelle. 12 kierrokseen lasketaan myös kierrokset, jolloin auto tulee varikolta ja kierrokset, jolloin se menee takaisin varikolle. Kuljettajan keskittyessä omassa rauhassaan edessä olevan ajoon, mekaanikot usein virittävät kuumeisesti autoa, jotta siitä saataisiin irti parhaat mahdolliset tehot. Joillakin kuljettajilla on tapana ajaa muutama kierros aivan viime hetkillä. Jos he vain ylittävät lähtö- ja maalilinjan ennen 60 minuutin täyttymistä, kyseinen kierros hyväksytään. 107 prosentin säännön tarkoituksena on karsia pois ne kuljettajat, jotka jostakin syystä ovat niin hitaita, että voivat olla vaaraksi radalla. Kuljettaja ei saa ajaa, jos hänen paras aikansa on yli 107 prosenttia paalupaikalla olevan kuljettajan ajasta. Mikä asuttaa vauhdikkaasti varikolta on radalla. Mitä voimme odottaa häneltä tällä kertaa? Näytä niille, mitä osaat. Hän yrittää uudestaan. Yksitoista kierrosta jäljellä. Vielä kymmenen kierrosta. Hänellä on yhdeksän kierrosta jäljellä. Nyt hänellä on kahdeksan kierrosta jäljellä. Vielä seitsemän kierrosta tulossa. Vielä kuusi kierrosta jäljellä. Häkkinen! Hänellä on vielä viisi kierrosta. Neljä kierrosta vielä ajamatta. Vain kolme kierrosta jäljellä. Enää kaksi kierrosta ajamatta. Hän lähtee toiseksi viimeiselle kierrokselleen. Nyt sen on tapahduttava. Nyt hän on lähdössä toiseksi viimeiselle kierrokselle. Vielä yksi kierros tämän jälkeen. Viimeistä edellinen kierros ja kaikki on pelissä. He toivovat hartaasti hyvää toiseksi viimeistä kierrosta. Viimeistä edellinen kierros voisi olla tilaisuus yrittää kärkiaikaa. hard. Hänellä on enää yksi kierros jäljellä. Tämä Tämä on hänen viimeinen kierroksensa. Tämä on hänen viimeinen tilaisuutensa. Aikaa on vielä melko runsaasti jäljellä. No niin, olemme nyt aikajojen puolivälissä. Nyt tai ei koskaan. Aika on käymässä vähiin. Vielä on 35 minuuttia jäljellä. Pari kelloa. 19 on. Olemme aikajojen puolivälissä. 25 minuuttia jäljellä. Kuljettajilla on vielä 20 minuuttia aikaa parantaa lähtösijoituksiaan. Vartti tunti aikaa jäljellä. Aika on jäljellä 15 minuuttia. Kolme neljäsosa ajasta on nyt mennyt. Vain kymmenen minuuttia on enää jäljellä, mutta se riittää paalupaikan nappaamiseen. Enää kymmenen minuuttia jäljellä. Enää on jäljellä vain kymmenen minuuttia. Viisi minuuttia jäljellä. Löytyykö vielä yllättäjä? Frenzeen! Aikaa ei ole enää paljon. Vain noin viisi minuuttia. Nyt aika on jäljellä vain viisi minuuttia. Aika on jäljellä neljä minuuttia. Vain neljä minuuttia jäljellä. Enää neljä minuuttia aikaa. Vain kolme minuuttia jäljellä. Valitettavasti aika on enää kolme minuuttia. Enää vain kolme minuuttia jäljellä, joten aika on ehkä yhteen nopeaan kierrokseen. Kaksi minuuttia aikajojen päättymiseen. Kaksi minuuttia jäljellä. Pystyykö hän aloittamaan vielä yhden nopean kierroksen? Trulli! Nyt jäljellä on enää kaksi minuuttia. No niin. Hänellä on noin minuutti aikaa ylittää lähtö ja maalilinja viimeisellä kierroksella. Täpärälle menee. Aikaa vain minuutti jäljellä. Pystyykö hän aloittamaan viimeisen epätoivoisen kierroksen? Ei, luulenpa, että on liian myöhäistä. Aikaa ei ole minuuttiakaan. Alle minuutti aikaa. Oi surkeus, aika loppui. Hän jätti vähän myöhäiseksi. 60 minuuttia on melkein kulunut. Luulenpa, että hän hakee vain tuntumaa rataan. Tuolla kierrosajalla ei ole asiaa paalupaikalle. Schumacher! Hän ei ole vielä päässyt ollenkaan vauhtiin. Tuo aika ei vielä saa ketään innostumaan. Auto ei toimi oikein hyvin tällä hetkellä. Tiimi varmasti odottaa suurta parannusta tuohon aikaan. Tuo kierros on kyllä pettymys tiimille. Tuo oli vähän parempi kuin edellinen. Nyt on merkkejä paremmasta. Auto alkaa näyttää, mihin pystyy. Tuo oli rohkaisevaa. Nyt hänellä kulkee paljon paremmin. Herbert! Nyt näyttää jo paremmalta. Tuo oli hyvä kierros häneltä. Upea parannus. Tuo oli hyvin nopea kierros. Nyt hän ajaa mahtavia kierroksia. Kyllä, nyt hän aikoo yrittää tosissaan. Tuo oli erittäin hyvä kierros häneltä. Jälleen hyvin nopea kierros. Hän tekee todella nopean kierrosajan. Ei vain! Tiimi on varmasti riemuissaan tuosta kierroksesta. Us, hän ajaa fantastisia kierrosaikoja. Hyvin nopea kierros. Vau, mikä kierrosaika! Skomaton kierros. Tuo kierros oli ällistyttävä. Hän ajoi aivan äärirajoilla. Hän ajaa hämmästyttävän kierroksen. Hän lentää. Aivan loistava kierros. Sumaher. Auto suorastaan lentää ympäri rataa. Erinomainen kierros. Ja taas kerran. Mahtava kierros. Stuart kiitää kuin raketti. On tänään nähty parempaakin. Hyvä kierros, mutta ei hänen parhaansa. Ehkä hän yrittää liikaa. Hän on osoittanut olevansa nopeampi kuin tuo aika antaa ymmärtää. Olemme nähneet häneltä parempaa. Häneltä on paras terä poissa. Matton! Hän on eturivissä. Hän on toisena ruudukossa. Tuo aika tietää paikkaa toisessa rivissä. Hän on vallannut kolmannen sijaan. Tuo aika tietää neljättä tilaa. Hän nousee viidenneksi. Tuo aika tuo hänelle seitsemännen sijaan. Hän on ottanut kuudennen sijaan. Hän on yhdeksänneksi nopein. Kymmenes tila. Fysikella! Hän on yhdestoista. Tuo aika tietää kahdetta tilaa. Hän nousee kolmanneksi toista. Hän on ottanut neljännen toista sijaan. Tuo aika tietää viidettä toista sijaa. Hän valtaa paalupaikan. Paalupaikka! Hän teki sen! Paalupaikka! Hän valtaa paalupaikan! Hän on napannut paalupaikan! Furts! Kaksi tämä liian myöhäistä! Aika loppuu jo! No niin, tähän päättyvät tämän päivän aikaajot. Aikaajot päättyvät tähän. Taas kerran näimme jännittävät ajot. Sitoista kierrosta ja 60 minuuttia. Siinä kaikki. Tämän päivän jännitysnäytelmä on ohi. Huomenna päästään itse asiaan. Tämän viikonlopun aikaajot päättyvät tähän. Hän aloittaa nopean kierroksensa. Niinpä, mitä hän tällä kertaa tapahtuu. Aleesi! On 20. ruudussa. Hän on aloittamassa nopean kierroksensa. Hän lähtee nopealle kierrokselle. Toinen nopea kierros alkaa. Hän lähestyy maalilinjaa ja näyttää ajavan toisen nopean kierroksen heti perään. Hänellä on vauhti päällä. Hän ajaa varmasti toisen nopean kierroksen. Hän ei tullut varikolle. Sen täytyy tarkoittaa toista nopeaa kierrosta. Hän näyttää ajavan toisen nopean kierroksen. Ja hän ajaa toisen nopean kierroksen. Hän on nopealla kierroksella ja tuosta ruuhkasta hän ei varmasti pidä ollenkaan. Hajfeld! Kierros on lopuillaan ja tuo ruuhka voi aiheuttaa hänelle harmeja. Hänen edessään on hitaampia autoja. Jäävätkö ne eteen. Hänen täytyy selvitä radalla olevista hitaamista autoista. No hitaamat autot voivat aiheuttaa hänelle hankaluuksia. Edessä on ruuhkaa, mutta luulen, ettei se vaikuta tähän nopeaan kierrokseen. Harmillista! Radalla on ruuhkaa hänen edessään! Hitaamista autoista ei varmaankaan ole haittaa. Ne ovat tarpeeksi kaukana edellä. Luulenpa, ettei ruuhkasta ole haittaa hänelle. Turkanen hitaamat estävät hänen menoaan. Oi voi! Hän meni lentämällä, mutta ruuhka pilasi tuon kierroksen. Dinis! Hänen ajonsa näytti hyvältä, mutta radalla oli liikaa autoja. Olipa sääli, että hitaamat autot pilasivat hänen kierroksensa. Siitä oli tulossa huikea kierros. Tallio varmasti pettynyt. Kierroksesta näytti tulevan erittäin nopea. Kisan johtaja käy varikolla. Hän on päättänyt käydä varikolla johdossa ollessaan. Kärkipaikan haltija poikkeaa varikolle. Hän päätti käydä varikolla ollessaan vielä kärjessä. Hän on kuudentena saapuessaan varikolle. Hän siirtyy varikolle. Salo! Hän siirtyy varikolle. Hie uskomatonta! Hän palaa radalle sijoitustaan menettämättä. Hän onnistui palaamaan radalle menettämättä yhtään sijaa. Hän tehty. Hän palaa radalle ilman, että kukaan pääsi ohi. Hän säilyttää asemansa, sillä varikkokäynti hoitui erittäin nopeasti. Varikkokäynti maksoi hänelle yhden sijaan. Hän menetti yhden sijaan varikkokäynnin takia. Varikkokäynti maksoi hänelle yhden sijaan. Yksi kuljettaja meni ohi varikkokäynnin aikana. Della Rosa! Hän on menettänyt pari sijaa varikkokäynnin jälkeen. Vo Muutama kuljettaja meni ohi varikkokäynnin aikana. Hän putosi kolme sijaa varikkokäynnin aikana. Hän on menettänyt neljä sijaa varikkokäynnin jälkeen. Hän menetti neljä sijaa varikkokäynnin aikana. Hän menetti viisi sijaa varikkokäynnin takia. Putosi neljä sijaa varikolla ollessaan. Voi voi voi, viisi autoa pääsi ohi. Verstappen! Hän putosi viisi sijaa varikkokäynnin aikana. Hänen sijoituksensa on pudonnut varikkokäynnin jälkeen. Hän on varmasti raivoissaan. Hän putosi useita sijoja varikkokäynnin aikana. Tiimityötä. Siitä tässä on kysymys. Valitettavasti tiimi ei toiminut tänään. Tuon varikkokäynnin aikana hän putosi aivan jouko hännille. Sinistä lippua näytetään. Hänelle näytetään sinistä lippua. Toimitsijat näyttävät hänelle sinistä lippua. Hänen täytyy siirtyä pois tieltä. Hänelle näytetään sinistä lippua. Sininen lippu hänelle. Tsenee! Hänelle liehuu sininen lippu. Hänen on siirryttävä pois tieltä. Siniset liput liehuvat. Jälkijoukolle näytetään sinisiä lippuja. Sinistä lippua näytetään. Sininen lippu liehuu. Hänelle näytetään sinistä lippua. Hän huomaa sinisen lipun. Hän tottelee sinistä lippua ja antaa tietä. Hänelle näytetään sinistä lippua. Hänelle ei usein näytetä sinistä lippua. Matsakaane! Sinistä näkyvissä hänen on annettava tietä. Sinistä lippua näytetään kolmelle autolle, jotka ovat takaa tulevien edessä. Nyt näytetään keltaisia lippuja. Keltaiset liput liehuvat, radalla on varmasti jotakin. Hetkinen! Toimitsijat näyttävät keltaisia lippuja. Jonkun auto on jäänyt vaaralliseen paikkaan tai radalla romua, keltaisia lippuja näytetään. Mitä on tapahtunut? Näytetään keltaisia lippuja. Edessä on tapahtunut jotakin, keltaisia lippuja näytetään. Keltaiset liput liehuvat yhä ja autot ovat kohta yhtenä rykelmänä. Häntäpään joukoille tämä on hyvä uutinen, mutta harmillista niille, jotka olivat jo repäisseet eroa muihin. He ajavat vieläkin keltaisten lippujen liehuessa. Ohittaminen ei tietenkään ole nyt sallittua. Villeneuve! Toimitsijat heiluttavat yhä keltaisia lippuja. Keltaisia lippuja näkyvissä. Lopultakin keltaiset liput otetaan esille. Onneksi he vihdoinkin huomasivat esteen. Toimitsijat heiluttavat keltaisia lippuja. He tietävät varmaan jotain, mitä me emme ole huomanneet. Keltaiset liput pidetään näkyvissä, kunnes rata on siivottu. Mitä tapahtui? Näkyvissä on keltaisia lippuja. En tiedä, miksi keltaisia näytetään, mutta saamme sen kai pian selville. Kaikki ovat huomanneet keltaiset liput. Kaikki ovat hidastaneet keltaisten lippujen takia ja jälkijoukkokin saa tilaisuuden päästä mukaan kisaan. Punaisia lippuja heilutetaan! Sontaa! Punainen lippu, kilpailu keskeytetään. Voi ei, kilpailu on keskeytetty, punaiset liput liehuvat. Tämä on kauheaa, luulen, että kilpailu keskeytetään. Kyllä, nyt näytetään punaisia lippuja. Keskeytetäänkö kilpailu nyt? En näe punaisia lippuja. Tilanne on aika vakava, mutta en usko, että kilpailu keskeytetään. Hetkinen, kilpailu todellakin keskeytetään. Punaiset liput liehuvat. Kilpailu täytyy keskeyttää. Jatkaminen olisi aivan liian vaarallista. Nyt näytetään punaisia lippuja. Ajot seis, punainen lippu liehuu. Mitä tapahtui? Näytetään punaisia lippuja. Odotimme punaisia lippuja ja siinä ne nyt ovat. Mika Häkkinen! 21. on. Nyt näytetään varmaan punaisia lippuja. Kilpailu on keskeytettävä. Luulin, että kilpailu jatkettaisiin, mutta he päättivät näyttää varmuuden vuoksi punaista. Punainen lippu, kilpailu on keskeytetty. Kilpailu keskeytettiin varmuuden vuoksi. Ihan kohta näytetään punaisia lippuja. Aivan kuten saattoi odottaakin, toimitsijat näyttävät punaisia lippuja. Autot tulevat nyt tiiviinä ryhmänä. Kaikki odottavat vihreää lippua, joka tarkoittaa sitä, että kilpailu voi taas jatkua. Ohittaminen ei vieläkään ole sallittua, ei ennen kuin näytetään vihreitä lippuja. Kuljettajat istuvat autoissaan aistit äärimmille viritettyinä vihreää lippua odottamassa. Rata on nyt siivottu ja kilpailu voi pian jatkua. Kohta toimitsijat heiluttavat vihreitä lippujaan. David Coulthard! Ei vieläkään vihreää lippua, en ymmärrä viivytyksen syytä. Nyt pitäisi olla jo turvallista. Vihreät liput otetaan esille minä hetkenä hyvänsä. Kohta näytetään vihreää väriä. Kuljettajat alkavat olla yhtä kärsimättömiä kuin mekin. Hekin odottelevat saavansa jo nähdä vihreää väriä. Vihreä lippu. Malesian Grand Prix voi jälleen jatkua. Vihreät liput näkyvissä. Vihreät liput. Kilpailu jatkuu. Vihdoin toimitsijat heiluttavat vihreitä lippujaan ja kilpailu voi jatkua. Tätä näkyy on odotettu. Toimitsijat heiluttavat vihreitä lippuja. Vihreät liput liehuvat ja kuljettajat pääsevät heti takaisin kilpailuvauhtiin. Mihail Suumaher! Näytetään vihreää lippua, tämä on hetki, jota kaikki odottivat. Vih kilpailu voi jatkua, vihreät liput ilmassa. Vihreät liput liehuvat ja vihdoinkin saa taas ohittaa. Vihreä lippu ja Grand Prix on jälleen käynnissä. Vihreä! Vihreä antaa luvan mennä ja heti alkaa tapahtua. Ei enää odottelua, vihreä lippu on nyt ilmassa ja kilpailu jatkuu taas. Vihreät liput ovat taatusti mieluisa näky kuljettajille. Yllättävän katkon jälkeen näytetään vihreä ja kilpailu käynnistyy taas. Rubens pari Musta lippu! Musta lippua näytetään, mutta kenelle? En pysty vielä näkemään, kenelle sitä näytetään. Voi ei! Hänelle näytetään mustaa lippua! Musta lippu! Hänelle näytetään mustaa lippua. Uskomatonta. Totta puhuen, en ole yllättynyt. Enpä oikein tiedä mustasta lipusta. Musta silmä olisi parempi rangaistus tuollaisen ajon jälkeen. Mu huonoja uutisia jollekin. Musta lippu liehuu. Kenelle sitä näytetään? Musta lippu ilmassa! Hän ansaitsi mustan lipun. Ihmettele vain, hänelle näytetty sitä jo aikaisemmin. Hän saa Hän kerjäsi sitä. Ihmettele vain, ettei musta lippua näytetty aikaisemmin. Musta lippu! Ja minusta hän kyllä ansaitsikin sen. Hänelle näytettiin juuri mustaa lippua. turva tulee radalle. Tuolla on turva -auto. Se on tulossa radalle. Turva-auto antaa aikaa radan siivoamiseen, minkä jälkeen kilpailu voi käynnistyä uudelleen. turva on radalla. Onneksi kilpailu ei keskeytetty. Sieltä tulee turva-auto. Turva-auto tulee radalle. Turva-auto antaa heille aikaa selvittää sotku ja aloittaa kilpailu uudestaan. Jarno Trulli! Onneksi ajoja ei keskeytetty, vaan turvaauto lähetettiin radalle. Renkaiden on pysyttävä lämpiminä. Autot mutkittelevat puolelta toiselle, jotta renkaiden lämpötila ei laskisi. Kuljettajien on oltava varovaisia. Heidän on varottava ajamasta roskien päälle, koska tällöin renkaat saattaisivat vaurioitua. Nyt autot kerääntyvät yhteen ja asettuvat riviin turvaauton taakse. Turvaauto on yhä radalla, eikä se ole tulossa vielä pois. On tärkeää, että renkaita ei päästetä jäähtymään. Ajajat kääntävät rattia nopeasti edestakaisin pitääkseen renkaat lämpiminä. Heidän on oltava nyt erittäin varovaisia. Roskien päälle ei kannata ajaa, koska renkaat saattaisivat vaurioitua. Kilpailijat asettuvat muodostelmaan turvaauton taakse. Turva on yhä radalla, eikä näytä aikovan vielä lähteä varikolle. Turvaauton katolla olevien valojen sammuminen merkitsee, että se poistuu radalta kierroksen tullessa täyteen. Ediö vain! Valot sammuvat turva -auto siirtyy varikolle tämän kierroksen päättyessä. Turva-auto poistuu tämän kierroksen päättyessä. Odotamme, että turva-auton katolla olevat valot sammuvat, mikä merkitsee sitä, että auto poistuu radalta kierroksen tullessa täyteen. Valot sammuvat. Turva-auto palaa varikolle tämän kierroksen jälkeen. turva -auto poistuu tämän kierroksen jälkeen. Kilpailu jatkuu. Turva-auto poistuu radalta. Turva-auto kaartaa varikko suoralle, ja kilpailu jatkuu. turva -auto on pois radalta. Kilpailu jatkuu taas! Sinne meni turvauto. Kilpailu jatkuu! Tursoni Herbert! Turvauto siirtyy varikkosuoralle ja kilpailu pääsee jatkumaan. Turvauto poistuu ja kilpailu jatkuu. Sieltä hän tulee matelemalla varikkosuoraa pitkin keskeyttämään kilpailun. Hän siirtyy varikolle eikä taida palata radalle enää tänään. Voi pettyneenä hän ajaa varikolle. Hänen kilpailunsa näyttää olevan ohi. Auto pysähtyy radan sivuun. Pisurkeus! Hän pysähtyy radan sivuun. Hän keskeyttää. Rav Suumaher! Hän keskeyttää kisan ja kävelee pettyneenä varikolle. Hän on varikolla eikä taida enää jatkaa kilpailua. Hän siirtyy varikolle huonoa tuuria manaten. Voi, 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 sinne jäädään. Hänen kilpailunsa on päättynyt. Auto poistuu radalta. Hänen urakkansa on nyt ohi. Valitettavasti hän ei enää jatka tätä kilpailua. On harmillista, että hänen kova yrityksensä palkitaan näin. Harmillista, että tämä päättyy näin. Senson vatton! Kilpailu päättyy todella ikävästi övainin kannalta. Hän on nyt varmasti hyvin pettynyt. Hän ei enää jatka tätä kilpailua. Harmillista, että tämä päättyi näin. Aikamoinen pettymys Övainille. Nyt häntä kyllä harmittaa. Hän nousee autostaan. Hän ei näytä ollenkaan tyytyväiseltä. Nyt hän nousee autostaan. Hän kiipeää ulos autostaan. Hän on selvästi harmistunut noustessaan autosta. Giancarlo Fisichella! Lähtee viidennestä ruudusta. Hän nousee autosta. Hän nousee autosta. Tämä päivä päättyy tähän. Jotain on nyt vialla. Auton takaosasta tupruttaa savua. Kuljettajan takaa näkyy nousevan liekkejä. Auton takana on valtava savupilvi. Hänen autonsa savuttaa. Hänen autonsa takaosasta näyttää valuvan öljyä. Voi pahus, tuo vaikuttaa kyllä pahalta moottorivialta. Hänen Alexander Wurz. Takasiiveke taitaa olla vaurioitunut. Takasiiveke on hävinnyt kokonaan. Etusiiveke on irronnut. Hänellä näyttää olevan ohjausvaikeuksia. Muton ohjauksessa on jotain vikaa. Ohjausvarsi näyttää taipuneen. Hänellä taitaa olla ongelmia ohjauksen kanssa. Oikea etujousitus taitaa olla vaurioitunut. Oikeanpuoleinen etujousitus on selvästi vaurioitunut. Oikeanpuoleinen etujousitus näyttää täysin rikkoontuneelta. Sanalesi! Vasemmassa etujousituksessa on jotain ongelmia. Vasemmanpuoleinen etujousitus on pahoin vaurioitunut. Vasemmanpuoleinen kolmio tukivarsi on särkynyt. Oikeanpuoleinen takajousitus taitaa olla vaurioitunut. Hänen vasen takajousituksensa on vääntynyt. Takajousitus näyttää minusta epäilyttävältä. Auton takajousituksessa on suuria ongelmia. Auton takajousitus näyttää kärsineen pahoja vaurioita. Voi ei, takajousitus on hajalla. Tuota menoa hän särkee takajousituksensa. Nick Heidveld! Autojousitus on pahoin vaurioitunut. Etujousitus on vaurioitunut pahoin. Hänen autonsa takaosasta tuprua savua. Jok autosta sinkoilee kipinöitä radalle. Kin ongelma hänellä on. Kipinöitä sinkoilee auton takaa. Oliko tuo savua? Kyllä hänen autonsa palaa. Hänen autonsa näyttää palavan. Dramaattinen tilanne. Liekit lyövät ulos moottoritilasta. Hirveää! Hän on tulessa! Petro Dinis! Tällä mutkat eivät suju oikein hyvin. Hänellä taitaa olla rengasongelma. Auton käyttäytymisen perusteella sanoisin, että hänellä on rengasongelma. Oli hänen renkaansa näyttävät kuluneilta, ehkä jopa rakkoisilta. Joka tapauksessa hän varmaan tulee varikolle. Koht ehkä renkaisiin tuli jarrutusjälkiä lukkojarrutuksessa. Tämä rata ei tavallisesti rasita renkaita kovin paljon. Renkaiden kuluminen on aina ongelma tällä radalla. Hänen kierrosaikansa laskevat koko ajan. Ehkä hänen renkaansa ovat kuluneet. Mikä saloo? Radalla tulee aina ongelmia renkaiden kulumisen takia. Esikohan uusista renkaista apua. Mutta taitaa olla aika vaihtaa uudet renkaat. Hän on tainnut kyllä törmätä johonkin, koska auton nokka on selvästi vaurioitunut. Auton vasemmalla puolella näkyy merkkejä vaurioista. Auton oikea puoli on vaurioitunut. Selvistä korivaurioista huolimatta auto pystyy varmaan jatkamaan. Nämä autot ovat todella kestäviä nykyään. Auto on vaurioitunut, mutta hän luultavasti jatkaa. Vaurio on varmasti niin paha, että hän keskeyttää. Petro della Rosa. Noin pahat törmäysvauriot merkitsevät varmasti sitä, että hän keskeyttää kilpailun. Autosta irtoaa osia pitkin rataa. Tämä ei ole mikään romuralli, vaan Formula 1-kilpailu. Luulenpa, että tuo auto on korjauskelvoton. Ei kai hän vain aio jatkaa noin romuttuneella autolla. Siinä menevät hänen bonuksensa. Näyttää siltä, että hän osui juuri toiseen autoon. Hän osui toiseen autoon. Auton sivuun tuli naarmu. Hän antaa todella kunnon mäjäytyksen sivuponttooniin. Jos Verstappen! Koskettivatko renkaat tuossa tilanteessa? Renkaat taisivat koskettaa toisiaan. Siinä taisi hetken aikaa olla kumi -kumia vasten. Tuossa taisi olla rengaskosketus. kosketus. Renkaat hipaisivat toisiaan. Huhu, renkaat osuivat voimalla yhteen. Onneksi hän ei ajanut toisen auton pyörien ylitse. Ringaskusketukset ovat suuri vaara, kun pyöriä ei ole suojattu. Näin auton saa parhaiten ilmalentoon. Katsokaa tuota, hän ajoi juuri toisen auton pyörän ylitse. Mark Tenet. Pyörät kosketivat toisiaan ja auto sinkoutui ilmaan. Tuosta olisi voinut syntyä rumaa jälkeä. Hän ajaa varikkopilttuuseen raivosta kiehuen. Hän siirtyy suoraan varikkopilttuuseen. Hän ajaa varikkopilttuuseen ja poistuu kilpailusta. Kaikki neljä rengasta on nyt irrotettu ja sieltä tulevat uudet renkaat. Kaikki renkaat uusiksi kiitos. Neljä uutta rengasta. Ja uudet renkaat laitetaan paikoilleen. Kuinka paljon bensaa he oikein tankkaavat? Riittääkö tämä tankillinen kilpailu loppuun asti? Gaston Matsakane! Polttoaineletku laitetaan tankkiin. Letku painaa yli 40 kiloa ja syytää polttoainetta 12 litran sekuntivauhdilla. Kylläpä sitä polttoainetta meneekin nyt paljon. Tankkaavatkin oikein kunnolla tällä kertaa. Ei tankattu paljon tällä kertaa. Tällä kertaa ei polttoainetta tankattu kovin paljon. Vaurioitunut siiveke irrotetaan. Rikkoutunut siipi otetaan pois. Vanha nokkakupu irrotetaan. Näistä autoista saa nokan helposti irti. Jos auton etusiiveke vaurioituu, koko nokkakupu on vaihdettava. Check will nerve. Lähtee kuudennesta ruudusta. Uusi siiveke laitetaan paikalleen. Ja siinä uusi nokkakupu. Uusi siiveke on paikallaan valmiina lähtöön. Nokkakupu on kunnossa. Varikkotiimi näyttäisi säätävän siivekkeitä. Voi ei, hän sammutti moottorin! Hän sammutti moottorin! Uskomatonta! Hän sammutti taas moottorin! Siinä meni varikkotiimin työ hukkaan. Ricardo Zonta! Varikkotiimin ilmeistä näkee tilanteen. Jos aiot sammuttaa moottorin, tee se varikolla! Kai moottorin käynnistäminen ei kestä kauaa, mutta muutaman sijaan hän kyllä menettää. Nyt hän pilasi ajonsa. Kikki työ meni hukkaan yhden huolimattoman hetken takia. Ja taas mennään. Kyllä hän lopulta pääsee matkaan. Hän on varmaan todella vihainen itselleen. Tuo harmittaa häntä. Kun älä nyt hyvä mies tee noin. Oi ei! Ei kappas poikaa! Ma Kyllä! Ei! Uskomatonta! Ihan tässä usko silmiään! Tankkajalla näyttää oleva vaikeuksia letkun kanssa. Hän, hän ei saa polttoaineletkua irti. Mahtavaa! Polttoaineletku taitaa olla juuttunut kiinni. Voi ei, polttoaineletku juttui kiinni. Tämä vie paljon aikaa. Hän menettää tässä paljon kallista aikaa. Yhden renkaan irrottamisessa on vaikeuksia. He eivät saa rengasta irti. Voi ei, pultti on juuttunut kiinni. He taistelevat yhä renkaan kimpussa. Hänen vihdoinkin rengas irtoaa. He saivat sen nyt irti. Uuden renkaan kanssa näyttää olevan vaikeuksia. En ymmärrä, miksi tuo renkaan kiinnittäminen kestää niin kauan. Vanha rengas irtosi näppärästi, mutta uuden renkaan kanssa on vaikeuksia. Asia taitaa olla nyt kunnossa. Vihdoinkin rengas on paikallaan. Siihen kului vain pari sekuntia, mutta tuo viivästys voi koitua kalliiksi. Maalivivan voi ylittää suurimmalla vaihteella. Melko pitkä suora ensimmäisen ja toisen mutkan Jonesin ja Brabhamin välillä. Nopeutta 300 kilometriä tunnissa, auto vasemmassa reunassa, Valitaan jarrutuskohta ja käännytään. Ensimmäistä mutkaa ei ole helppo nähdä. Kannattaa käyttää vähän mutkaa hyväkseen, siitä tultaessa on yleensä hyvä pito. Uudelleen melkein 300 kilometriä tunnissa suurimmalla vaihteella, taas radan vasemmassa reunassa, valmistautuminen kolmanteen mutkaan. Kolmen ja puolen geen hidastus ja käännytään. Pelkällä kakkosvaihteella 80 kilometriä tunnissa. Sitten nelosmutka. Pikavaihto kolmoselle vain 140 kilometriä tunnissa. Tarkkana kaasun kanssa mutkassa ja nastalautaan siitä poistuttaessa. Viides mutka on pimeä kaare, 210 kilometriä tunnissa. Hankala käännös aivan kaarteen päässä voi yllättää. whitefold katsomo ohitettu. Nopeutta voi olla jopa 280 kilometriä tunnissa. Tullaan kuudenteen mutkaan. Rata laskeutuu alaspäin, jarrut lukkiutuvat helposti, käännytään. Vain 105 kilometriä tunnissa ja 190 poistuttaessa Marinan kautta. Kahdeksas mutka, lauda. Tiukka kurvi oikealle, mutta sen voi yleensä ajaa täydellä kaasulla 260 km tunnissa. Seuraavina mutkat 9 ja 10, Clark Shikaani. Auto on pidettävä vasemmassa reunassa. Avoimempi rataosuus, mutkan kärki näkyy. Jarruttaa kannattaa niin myöhään kuin uskaltaa. Kääntö hieman reunuksen kautta ja rata näkyy edessä. Vauhtiin pääsee nopeasti. Tässä voi ajaa 180 kilometriä tunnissa. Pitkä kaare johtaa kohti vaitea, jonka muodostuvat mutkat 11 ja 12. Siihen saavutaan nopeudella 290 kilometriä tunnissa. Vaihdetta hieman pienemmäksi ja moottori ulvoen läpi. Hieman reunuksen päältä. Toinen kurvi, 12 mutka, on paljon tiukempi. 200 kilometriä tunnissa Reunusta on varottava poistuttaessa. Täysi vauhti taas, 290 km tunnissa, suurin vaihde. 13 mutka, askaari. Jarruja ei kannata säästellä. Ja 90 mutka oikealle, täytyy olla tarkkana. Lyhyt suoraan 14 mutkaan nimeltään Stewart, enintään 220 km tunnissa. Pidetään elosvaihde, nopeus saa pudota kartessa noin 160 km ja sitten painetaan taas kaasua. 15 mutka, Kierroksen loppu lähestyy. Radan hitain mutka, vain 70 kilometriä tunnissa ykkös- tai kakkosvaihteella. Renkaat sutimaan poistuttaessa. Viimeinen eli 16 mutka, hankala mutka oikealle. Noin 150 kilometriä tunnissa, varmaan kolmosvaihteella. Mutkan nimi on Prost. Tästä täytyy ampaista nopeasti ulos, jos haluaa hyvän kierrosajan. maaliviiva. Varikkotaulun tiedot on tarkistettava, mutta samalla on seurattava ensimmäistä mutkaa eli pohjoismutkaa. Kääntö. Suurimmalla vaihteella 290 km tunnissa. Vaihde pienemmälle ja tiukasti kurvin sisäreunaa myöten. Ulos mutkasta 180 km tunnissa. Töyssyistä, mutta tässä voi painaa kaasun pohjaan ja suunnata metsäosuudelle. Tässä huippunopeus on noin 340 km tunnissa. Jim Clark sikaani. Jarrut joutuvat koville. Tässä voi jarruttaa paljon myöhemmin kuin luulisi. 3,3 G jarrutus. Pelkällä kakkosvaihteella noin 95 kilometriä tunnissa. Töyssyinen ulostulo. Kestää hetken ennen kuin pääsee taas täyteen vauhtiin. Taas yksi pitkä suora, jonka jälkeen tullaan itämutkaan. Tässä voi ajaa taas yli 320 kilometriä tunnissa. Jarrutus auto pidettävä mahdollisimman suorassa linjassa. Töyssyistä menoa. Vain 90 kilometriä tunnissa, luultavasti kakkosvaihteella. Auto hyppii reunuksella. Nyt voi painaa kaasun pohjaan ja ajaa itämutkan läpi. Mutkasta poistuttaessa kannattaa varoa ruohikkoa. Toinen pitkä suora. Tästä näkyy Ayrton Senna-mutka. Taas reilusti 300 kilometriä tunnissa. Jarrutus ja taas suora linja. Kääntäminen kannattaa aloittaa hyvissä ajoin. Tienpinnan pito kaarteen sisäreunassa on hyvä, mutta reunus voi saada auton hyppimään. Kärsivällisyyttä. Lisää kaasua, mutkasta pois siististi, suoran osuuden nopeudella. Suunta on nyt kohti stadion osuutta. Taas yli 300 kilometriä tunnissa, kun lähestytään stadion osuutta. Agib mutka. Jarrutus 185 km tunnissa luultavasti nelosvaihteella. Kaasua voi lisätä jo ajoissa, mutkasta poistuttaessa. Oikaisureunuksen poikki. Lyhyt suora ennen saksia. Saks hiusneolamutka, jossa on reilusti kaltevuutta. Yleensä erittäin hyvä pito. Ei saa ajaa liian sisäreunassa. Vain 90 km tunnissa kakkosvaihteella. Kaasua aikaisin, mutta ei liikaa. Ulos sikaanista, 220 km tunnissa, rata kääntyy äkisti. Etelämutkaan 145 km tunnissa. Kärsivällisyyttä, auton perä voi lähteä luisuun. Tässä kaarre menee helposti leveäksi. Viimeinen mutkainen pääsuoraa, noin 135 km tunnissa. Hyvä kaltevuus, mutta ei niin hyvä pito kuin voisi odottaa. Mutkasta kannattaa ottaa raju lähtö ja sitten vain seuraavalle kierrokselle. Maalivivan ylitse. Pääsuora on lyhyt ja heti voi huomata, kuinka se kaartuu kohti ensimmäistä mutkaa. Tullaan viimeiselle kierrokselle. Voitto on käden ulottuvilla. Ensimmäiseen mutkaan. Jarrutus on vaikeaa. Rata kulkee yhä alamäkeen. Se on töyssyinen ja liukas. Pysyttävää sisäreunassa jos mahdollista. 130 kilometriä tunnissa ensimmäisen mutkan keskiosan kautta kaltemus auttaa hieman. Lisää nopeutta lyhyellä suoralla, joka vie kakkosmutkaan. Hieman jarrutusta alamäessä kakkosmutkaa lähestyttäessä. Noin 220 kilometriä tunnissa mutkaan saavuttaessa, jarrutus 95 kilometriin tunnissa. Kaasua säästellen, perä ei pidä tässä mutkassa hyvin. Lyhyt suora ja kolmosmutka. Nyt ei kannata arastella. Nelosvaihde ja 180 kilometriä tunnissa. Jalkaa ei pidä nostaa liikaa kaasulta, mutta ulostulon vasenta reunusta on varottava. Ylämäkeen kohti nelosmutkaa. 275 km tunnissa. Pimeä kaare. Ajetaan tasaisesti ja tarkasti mutkaan saavuttaessa. Kun auto pysyy oikeassa reunassa, mutkasta pääsee helposti ulos. Ampaisu viidenteen mutkaan nopeudella 225 km tunnissa. Varovainen jarrutus 130 km tunnissa vaihteella. Kestää melko pitkän tovin ennen kuin kaasua saa taas käytellä. Tämä mutka on erittäin pitkä. Pidä varasi. Tämä on helppo osuus. Takasuora, jota voi ajaa nopeudella 225 kilometriä tunnissa. Varoittava pientä edessäpäin olevaa shikaania. Jarrutus myöhään. 3 g Pujottelu Pujottelumutkan läpi. 90 kilometriä tunnissa. Reippaasti kaasua. Kahdeksas mutka. Tässä kannattaa olla erittäin tarkkana. Sillä yhdeksäs mutka on vuorossa melkein heti tämän jälkeen. Yhdeksännen mutkan voi ajaa nopeudella 135 km tunnissa. Mutkasta poistuttaessa voi pyörähtää, sillä mutka on liukas. Kaikki on ok kohti kymmenettä mutkaa. Jos renkaat ja varusteet ovat kunnossa, kymmenennen mutka voi ajaa täydellä kaasulla. Tällä 11 mutkaan radan nopein 240 km tunnissa. Jarrutus 185 kilometrin tunnissa, radan vasenta reunaa varottava. Jatkossa on oltava tarkkana, sillä rata jatkuu taas alamäkeen. 12 mutka, 240 kilometriä tunnissa ennen mutkaa. Rata kaartuu poispäin. Pujottelu sikainin läpi ja poistuminen vasemman reunuksen kautta. Mahtava fiilis. 13 mutkaan. Erinomainen ohituspaikka, jos jarruttaa myöhemmin kuin muut. Jarrutuskohdan ohi ajautuu kuitenkin helposti ja mutka menee leveäksi. Ulos 13 mutkasta nopeudella 90 kilometriä tunnissa. Lyhyen, töyssyisen suoran jälkeen varikkosuoran alun ohitse 14 mutkaan. 14 mutka. Sisään nopeudella 195 km tunnissa. Jarrutus 120 km tunnissa. On taas odotettava kauan ennen kuin voi kaasuttaa. Varmistettava silti samalla, että suunta on vielä oikea ja pääsuora näkyvissä. Siinä maaliviiva. Pääsuora on erittäin lyhyt. Suunta kohtilla sorsia noin 275 km tunnissa ja jarrutus sitten 65 km tunnissa. Tämä on hitain mutka, ei tarvitse hermoilla. Kääntö aikaisin. Suunta ympäröivän seinän mukaan. Lisää tehoa mahdollisimman pian. Radan koko leveys kannattaa hyödyntää. Moottori ulvoin alamäkeen nopeudella 290 km tunnissa. Valmiina. Tässä kohtaa ei pidä pingottaa. Öö ruus on edessä. Ei kannata keventää kaasujalkaa. Läpi nopeutta laskematta, jos auto on kunnossa. Ja sen jälkeen radiljooniin. Yhä nopeudella 275 km tunnissa. Mikä fiilis? Pitkä nouseva suora vie Les Compsiin nopeudella 320 km tunnissa. Pito on hyvä. Oikealle, vasemmalle ja oikealle Malmedin läpi keskinopeudella 215 km tunnissa. Hauskaa! Mäkeä alas kohti Rivagea. Tässä on vaikea jarruttaa. Jarrut lukkiutuvat helposti, jolloin ajaudutaan varikon sisääntulon ohi. Vain 95 km tunnissa. Rivaasen loppu varovasti kaasua ei pidä painaa liian aikaisin. Hyvä 90 kulma vasemmalle edessä. Kannattaa ajaa mahdollisimman tasaisesti ja nopeasti. Häntä alamäkeen 260 km tunnissa. Buhon. Kaksiosainen mutka vasemmalle. Pitkä, pitkä mutka. Renkaat saattavat kärsiä, mutta niska kärsii varmasti. Lyhyt suora vie Fagnesiin. Enintään 275 km tunnissa. Jarrutus puoli G. Keskimmäinen polin lujasti pohjaan. Kääntö. Mutkan kärjen läpi noin 150 km tunnissa. Oikealle ja vasemmalle. Hyvä pito. Tarvittaessa reunuksen kautta. Lyhyt suora. Lähestytään vanhaa rataa ja stavelottia. Ensin pieni käännös oikealle noin 130 km tunnissa. Yritettävä ajaa tasaisesti, ei liian aggressiivisesti. Sitten stavelot. Mahtava mutka. Noin 255 km tunnissa heti alussa ja hyvä pito. Vauhdilla mutkan läpi. Edessä on pitkä suora, joka vie kohti kierroksen loppua. Sanoinko suora, voihan siinä ajaa lujaa, mutta rata kaartuu vasemmalle. Plan Simo 305 km tunnissa ei ole tarvetta nostaa kaasua, jos kaikki toimii hyvin. Mahtava tunne pussipysäkkiä kohti ajettaessa. 315 km tunnissa kierroksen hitain kohta. Hidastus kakkosvaihteelle ja noin 70 kilometriin tunnissa bussipysäkille saavuttaessa. Käännös vasemmalle tuntuu kuin siirtyisi pois radalta ja palaisi taas radalle. Kannattaa ajaa ulos mutkasta täysillä, reunusten yli ja kohti uutta kierrosta. Matka kohti retti fiilosikaneja alkaa erittäin pitkällä pääsuoralla. 350 kilometriä tunnissa suurimmalla vaihteella. Jarrutus noin 90 kilometriin tunnissa kakkosvaihteella. Ei pidä kiihdyttää liikaa tai auton perä luisuu ja osuu reunuksiin. 135 kilometriä tunnissa. Hyvä vauhti tässä auttaa selviytymään helposti Kurva Grandesta. Kurva Grande, 305 km tunnissa, mutta Formula 1-autolla voi ajaa helposti näin lujaa. 320 km tunnissa taas, kun ajat kohti Variante della Rogiaa. Mutkan näkee helposti, ei paljon kaltevuutta edessä. Jarrutus rohkeasti myöhään ja lisää kaasua mahdollisimman pian. Kaksi mahtavaa mutkaa edessä. Lesmo-mutkat. Ensimmäiseen voi ajaa nopeudella 255 km tunnissa, vaihde kolmoselle ja hidastus noin 150 km tunnissa. Hyvä kaltevuus. Pysytään sisäreunalla, pito on parempi. Ampaisten kohti Lesmo 2. 250 km tunnissa. Jarrutus. Kolmos vaihde, Noin 150 km tunnissa. Kannattaa ajaa tasaisesti, ei liian aggressiivisesti. Lisää kaasua ajoissa mutkasta poistuttaessa. Vanhan radan alue on nyt loppu. Nopeus on yli 320 km tunnissa ja edessä näkyy variantteaskaari. Jarrutus myöhään. 160 km tuntinopeus pidettävä mittarissa ensimmäisen osan ajan, jos mahdollista. Vasenta reunusta pitkin mutkaan. Tasaista ajoa ulos mutkasta käymättä reunuksen päällä. Lisää vauhtia. Jos koko mutka ajetaan täysillä, vauhti on hyvä kohti kurva paraboolika ajettaessa. Lähtee seitsemännestä ruudusta. Kuudennesta lähtöruudusta lähtee. Nyt on edessä paraboolika. Taas suurin vaihde ja yli 320 kilometriä tunnissa. Mutkan alkoi jyrkempi kuin sen loppu. Alkuosassa on siksi hidastettava 160 km tunnissa ja sitten lisättävä nopeutta tasaisesti 280 km tunnissa mutkasta poistuttaessa. Ja pitkä pääsuora näkyy taas suoraan edessä. Melko lyhyt pääsuora, joka vie alamäkeen Castrol S-mutkaa kohti. Mutkaan sisään 300 km tunnissa, kova jarrutus 130 km tunnissa. Näyttää helpolta, mutta tässä täytyy osata ajaa tarkasti. Kolmos vaihde, 170 km tunnissa, ulos mutkasta. Hyvä pito. Lyhyt suora, huippunopeus 275 km tunnissa. Nopea käännös vasemmalle. 180 km tunnissa Ford mutkaan. Jarrutusajoissa. ajoissa. Jarrupolinta ei kannata käyttää liikaa, eikä nopeutta kannata laskea liian alas. Noin 105 km tunnissa. Vyöry alamäkeen kohti Dunlop hiusneulamutkaa. Erittäin hyvä pito. Rajujarrutus, kääntöaikaisin. Auto pidettävä mutkan sisäreunassa. Rajusti kaasua mahdollisimman pian, vastassa on ylämäki. Nopea sikaani vasemmalta oikealle, 250 km tunnissa. Yleensä hyvä pito, mutta on varottava, ettei mutka mene leveäksi ja käy huonosti. Lisää nopeutta noin 280 km tunnissa, sitten jarrutus RTL-mutkaa varten. Vain 150 km tunnissa. Hyvä pito, radan kaltevuus auttaa tässä. Ajetaan radan yläreunassa hyödyntäen radan koko leveyttä. Sitten nopea siirto vasempaan reunaan varikkomutkaa varten. 170 km tunnissa. Sopiva jarrutus, ei liian lujaa. Tasaisesti kaasua. Kannattaa säilyttää mahdollisimman suuri nopeus. Alamäkeä pitkin kohti ITT-mutkaa. Helppo ajaa lujaa. Formula 1 kaasupohjaan. Taas ylös kohti Vedol shikaania Paljon jyrkempi sisääntulo, noin 290 km tunnissa, nopeus jarruttamalla ja kakkosvaihdetta käyttämällä 95 km tunnissa. Pujottelu Vedol läpi, mutta lisää tehoa jo varhaisessa vaiheessa, sillä mutkasta poistuttaessa tilaa on paljon. Coca-Cola mutkaan 220 km tunnissa, jarrutus 110 km tunnissa. Hankala mutka. Tuntuu siltä, että on odotettava kauan ennen kuin tehoa voi lisätä, mutta mutkasta poistuttaessa pito on hyvä. Rohkeasti reunuksen päältä kohti pääsuoraa ja seuraavaa kierrosta. Pääsuoran ohitse ja maaliviivan yli. Rata alkaa mennä alamäkeen, nopeus nousee helposti 305 kilometriin tunnissa ensimmäiseen mutkaan tultaessa. Mutkan alkua voi käyttää hidastusalueena ja nopeutta vähennetään ensin 225 kilometriin tunnissa ja sitten 150 km tunnissa. Mahdollisesti kolmosvaihteella. Paljon kaltevuutta. Ensimmäisessä mutkassa tehoa voidaan lisätä aikaisin ja kohti S-mutkaa. S-mutka hurja. Nopeutta täytyy lisätä koko ajan. Vasemmalle, oikealle, vasemmalle. Mahtavaa! Enimmäkseen nopeudella 210 km tunnissa, mutta tarkasti. Reunuksia ei tarvitse pelätä, mutta ei myöskään pidä ajaa liian leveästi, tai seuraava mutka saattaa mennä suoraksi. Pimeän karteen jälkeen on S-mutkan viimeinen osa. Tuntuu hankalalta ajaa nopeudella 160 kilometriä tunnissa mäen juurella. Auto tuntuu juuttuvan paikoilleen ja tuntuu niin raskaalta, ettei jaksa kivetä Dunlop-mutkan läpi. Aik Dunlop! 215 kilometriä tunnissa ylämäkeen pimeä kaarre. Loputon käännös vasemmalle. Sitten tullaan Degneriin. 280 kilometriä tunnissa sisääntultaessa... Jarrutus 185. Pimeä mutka. Varovainen jarrutus ei pidä kiihdyttää liian nopeasti mutkasta poistuttaessa. Degner 2. Sisään 220 km tunnissa, vain 120 poistuttaessa. 90 asteen käännös oikeaan. Rata epätasainen, ajettava vasemman reunuksen päältä. Pysyttävä vasemmalla sillan alla. Matka on kohti hiusneolla mutkaa. Pimeän oikean mutkan jälkeen hiusneolla mutka. 255 kilometriä tunnissa sisään, vauhti pudotetaan 65. Ensimmäinen tai toinen vaihde. Pysytään sisäkaarteessa. Kiihdytys aikaisin mutkasta ulostultaessa. Pitkä, loivasti oikealle kaartuva mutka vie spuun kurviin nopeudella 290 km tunnissa. Jarrupolinta hipaistaan, vaihda kolmoselle, nopeus lasketaan noin 160, auton annetaan ajautua loivasti oikealle. Auto tuodaan ajoissa sisäkarteeseen spuunin toista osaa varten. Nopeus on 200 km tunnissa ja laskee noin 145. Rauhallinen kiihdytys. Nopeutta lisätään ajoissa ja pehmeästi takasuoraa varten. Seuraavaksi 130 R, 315 km tunnissa. Nopeutta ei pidä vähentää liikaa, se kannattaa pitää 260 mutkan kärjen läpi. Mutka näyttää aivan seinien ja renkaiden ympäröimältä umpikujalta. Mutkasta selviäminen tuntuu upealta, jos kaikki menee nappiin. Lyhyt suora, 280 kilometriä tunnissa, johtaa Casio Triangleen. Jarrutus mahdollisimman myöhään. Radassa on hyvin pitoa. Vauhtia lasketaan 65 kilometriin tunnissa. Ajo vähän molempien reunojen päältä, kihdytys mahdollisimman aikaisin. Renkaat saattavat sutia. Nopea poistuminen kasiosta tuo auton maaliviivalle, josta alkaa tämän upean radan uusi kierros. Pitkä varikkosuora tuo auton ylämäkeen kohti kastrol kurvia Noin 290 km tunnissa. Hiljennys noin 75, vaihde kakkoselle. Pysytään sisäkaarteessa, ajoreunuksen päältä, hallitusti. Toinen pitkä suora ylämäkeen kohti maaseutua ja remus mutkaa. Toinen hidas mutka tämän suoran päässä. Kakkosvaihde, nopeus vain 65 km tunnissa. Pimeä oikealle kartuva mutka, määnharja aivan mutkan kärjessä. Seuraavaksi vähän lyhyempi suora, joka vie kohti Gosser-mutkaa 290 km tunnissa, jarrutus Alamäessä. Tämä mutka on ajettava aina varovasti. Vaihde kakkoselle, nopeus pidettävä vähän yli 80. Kääntö ajoissa. Ajo sisäkarteen puolella reilusti kaasua. Pitkä loivasti oikealle kaartuva mutka johtaa Niki Lauda kurviin. Nopeus 260 sisääntullessa vähän alle 160 mutkan läpi. Ajo tasaisesti ja tarkasti. Samanlainen mutka nimeltään Power Horse. 225 sisään tultaessa, 180 keskellä mutkaa. Tiukka kaare oikeaan ulos tultaessa, ulostulonopeus 215 km tunnissa. Ajo jälleen tasaisesti ja keskittyneesti. Lyhyt suora vie Johen rintkurviin. Sisääntulonopeus 290 km tunnissa. Mutka on hankala, alamäkeä, ulospäin viettävä, epätasainen. Tämä mutka menee helposti leveäksi. Jos tuo mutka tuli selvitettyä, seuraavana on vuorossa viimeinen mutka, eli A1-kurvi. Kurvissa on hankala pikkukäännös. 235 sisääntultaessa, mutta vain 150 mutkan läpi. Kiihdytys aikaisin, kuten muissakin mutkissa. Edessä on jälleen varikkosuora. Lähtösuoran päässä tuntuu siltä, kuin auto sukeltaisi tunneliin. Varikkomuuri on vasemmalla ja betoniseinä oikealla, eikä ensimmäistä mutkaa edes näy. Näkyvissä on vain katsomo. Kurva ykkönen. Laskeudutaan alamäkeä, nopeus vain 95 km tunnissa ja heti oikealla on Senna S. Ainoastaan 135 km tunnissa. Pitkän pitkä kolmas käännös. Kurva do sol. 220 km tunnissa mutkan läpi. Luja kiihdytys takasuoralla. Neljäs mutka. Desido do lago. 300 mutkaan rata laskeutuu alaspäin. Mutkassa nopeus vain 130 km tunnissa. Mutka ei ole niin nopea kuin miltä näyttää. Mutkaan viisi on ehdottomasti ajettava kaasupohjassa, erityisesti kuivankelin renkailla. Nopeusmutkassa mutkassa 235 kilometriä tunnissa. Matka jatkuu kohti Ferraduraa. Ei seuraavaksi yksi vaikeimmista mutkista, Ferradura. Dura. Mutkaan ajetaan 280 kilometriä tunnissa, jarrupolinta hipaistaan, vaihde pari pykälää pienemmälle ja sitten pimeän mäenharjan yli. Kiihdytys ajoissa, mutta takalaitaa on varottava. Kahdeksas mutka, Laranja. Sisään tullessa noin 225, luja jarrutus, vauhti laskee 70. Kannattaa ilmeisesti vaihtaa ykköselle. Radan kallistus auttaa mutkasta poistuttaessa, mutta edessä on heti seuraava mutka, Pinierinjo. Mutka 9, Pinierinjo. Vauhti hidastetaan taas vain 90 kilometrin tunnissa. Ei pidä kiihdyttää liian pian. Nopeus kannattaa pitää alhaisena. Ja syöksyen ulos mutkasta. Seuraavaksi mennään ylämäkeen. Kohti mutkaa 10. Pico di pato. Luja jarrutus suoraa linjaa ajaen ennen mutkaan kääntämistä. Mutkassa on pitoa sisäpuolella auton nopeutta lisätään ulos tultaessa. Nopeusmutkan kärjessä vain 70. Nyt on oltava varovainen. Suunta alamäkeen kohti mutkaa 11, nimeltään Merkuljo. Nopeus vain 190 km tunnissa, mutta rata laskeutuu alaspäin ja on töyssyinen. Jarrutus suorassa linjassa ajaen ylämäkeen kohti hunka -oota. Kannattaa ajaa tasaisesti ja mahdollisimman kovaa. Tällä kierroksella ei enää lisätä kaasua. Pari hankalaa vasenta mutkaa Subido do Box. Jalka ei pidä nostaa kaasupolkimelta erityisesti silloin, kun rata on kuiva. Kierros on melkein lopussa. Maalivivan yli ja sillan ali. Ajo kohti Tamburelloa 290 km tunnissa. Luja jarrutus ja vaihde kolmoselle. Ajo läpi Tamburello sikaanista vain 105, mutta kaasupohjaa mutkasta poistuttaessa. Seuraavaksi edessä on Villeneuve sikaani. Nopeus sisään tultaessa 275. Raju jarrutus vaihde kolmoselle. Nopeus vain 135 km tunnissa. Töyssyinen rata. Vasenta reunusta kannattaa varoa. Jos mutka sujuu kunnialla, edessä on Toosa. Hän... Toosassa sisään tultaessa 230 kilometriä tunnissa. Todella luja jarrutus. 2-3 g Mutkaan ajetaan loivasti mutkan kärkiä leikaten. Auto saa ajautua ulos mutkasta, suuntanaan ylämäki, kaasupohjaan. Pimeän mäenharjan yli 275 kilometriä tunnissa kohti piratellaa. Mutkassa on kaltevuutta. Radassa paljon pitoa tässä kohdassa. Mutka saajetaan elosvaihteella noin 160 km tunnissa. Alamäkeen kohti akvaminen raalea 265 km tunnissa. Mutka on kaksiosainen. Jarrupolinta hipaistaan ensimmäisen vaiheen läpi. Raju jarrutus. Auto käännetään kohti mäkeä, joka otetaan syvältä. Kaasu pohjaan, radassa on paljon pitoa. Lyhyt nouseva suora kohti variantte auttaa. 265 kilometriä tunnissa sisään tultaessa. Reunoja on vaikea nähdä. Pujottelu mutkan läpi. Kunnolla kaasua. Mutkasta ulos tultaessa on paljon tilaa. Kaasun voi painaa pohjaan. Jälleen alamäkeen kohti kahta rivatsaa. Mutkaan tultaessa 300 kilometriä tunnissa, mutta kannattaa jarruttaa aikaisemmin kuin yleensä mutkaan tultaessa. Ei kömpelöitä liikkeitä, ajon on oltava tasaista ja varovaista. Lisää nopeutta mahdollisimman pian. Toinen rivatsa on heti edessä. Nopeus vain 120 km tunnissa autoaikaisin aikaisin sisäkaarteeseen. Ajo vasemman reunuksen päältä, kaasupohjaan poistuttaessa. Täysillä laajettava pikkumutka tuo auton variantte Bassaan kierroksen viimeiseen mutkaan. Kieli keskellä suuta. 275 km tunnissa. Rajujarrutus 3-4G. Kääntö sisäkaaretta kohti ajo reunan päältä tasaisesti kaasua. Nopeutta ei pidä nostaa liian aikaisin, muuten renkaat sutivat reunuksen päällä. Uusi kierros alkaa. Monakon lähtö suoraan kaikkea muuta kuin suora. Rata kääntyy oikeaan ja suuntana Santevot nopeudella 275 km tunnissa. Kannattaa ajaa reunavallien välistä. Jarrutus mahdollisimman myöhään, mutta ei liian rajusti. Mutkan läpi voi ajaa nopeudella 145 km tunnissa. Vasenta reunavallia kannattaa varoa. Ylämäkeen kohti Böö Seuraavaksi edessä on Massenet. Pimeän mäenharjan yli Massenettiin. Nopeus noin 260. Hotel de Paris on vasemmalla puolella. Ajo vasemman reunavallin vierestä, mutta sen ulkonemia varoen. Nopeutta hidastetaan toisen kerran tällä radalla kasinon mutkaan tultaessa. Nopeus vain 110 kilometriä tunnissa mutkan kärjessä. Auto nousee mäen päälle ja laskeutuu alamäkeen, peräirtoa radasta, jos kaasua annetaan liikaa. Syöksy kohti Miraböötä. Oh. mirabö! Jarrutus alamäessä, nopeus noin 240 km tunnissa. Rata on töyssyinen. Tässä ajetaan sisäkaarteen jalkakäytävällä. 120 km tunnissa. Hyvä pito ulostultaessa. Kunnon kiihdytys ja auto kiitää kohti löysneulan silmää syöksy ulos Mirabeöstä kohti Grand Hotel neulan silmää. Kunnon kiihdytys ja auto kiitää kohti Lööfs neulan silmää. Syöksy ulos Mirabeöstä kohti Grand Hotel neulan silmää. Yksi maailman hitaimmista mutkista. Pyörät kääntyvät juuri ja juuri tarpeeksi. Nopeus vain 65 km tunnissa. Edessä on portier. Jalkakäytävän yli 120 km tunnissa. Oikea reunavalli on varottava. Mutkassa autoa on helppo kolhaista reunavalliin. Matka jatkuu kohti tunnelia. Tunnelin jälkeen kestää hetken ennen kuin silmät tottuvat kirkkaaseen valoon, mutta jalkaa ei kannata nostaa kaasupolkimelta. Tunneli tekee melkoisen mutkan. Nopeus 260-290 km tunnissa tunnelin läpi. Jarrutus uuteen sikaaniin ajettaessa. Rata on töyssyinen, perä heittelehtii pitkin rataa. Auto ei tunnu millään ehtivän pysähtyä ajoissa. Reunavalli näkyy, kääntö mutkaa kohti. Ajo reunojen päältä. Kunnolla kaasua. Nopeus mutkassa alimmillaan 90, mutta vauhti kiihtyy ulostultaessa kuin raketissa. Kohti tabakkia. Reunavallit edessä. Nopeus 255 km tunnissa. Vasemman puolesta reunavallia on varottava. Vaihde pari pykälää pienemmälle. Tunne on upea, jos mutkaajataan oikein. Seuraavaksi uimaallas jakso. Nopeus noin 210 km tunnissa. Nelosvaihteella. Reunuksia on varottava. Nyt ne ovat näkyvissä. Vasemmalle, oikealle. Vauhtia! Lyhyt suora kohti uimaallasjakson ulostuloa. Mutka on tiukempi tässä. Nopeus vain 80 kilometriä tunnissa. Auto sujahtaa molempien reunavallien välistä. Kiihdytys lujaa raskassia kohti. Kiihdytys 180 kilometrin tunnissa. Edessä on raskas ravintola. Varovainen jarrutus Kääntö vasemmalle kaartuvaan mutkaan. Vaihde pienemmälle. Tähän mutkaan ei pidä ajaa liian nopeasti, se ei avaudu oikeaan ollenkaan. Neulan silmään 65 km tunnissa. Ulos on vaikea löytää tarpeeksi pitoa, renkaat sutivat. Suunta kohti Antoni Nootsisia. Viimeinen mutka, nopeus vain 105 km tunnissa. Auto on oikaistava, sillä se luisuu. Alamäki. Vasenta reunavallia on varottava, Uusi kierros alkaa. Todella pitkä lähtösuora vie auton ylös ja alas loivia mäkiä ja lopuksi kohti elf shikaania. Paljon pitoa. Jarrutus hyvin myöhään. Mutkaan ajetaan 305 km tunnissa isoimmalla vaihteella. Vaihde kolmoselle. Ajo vähän reunuksen päältä sisäkaarteessa. Reunuksen päältä myös vasemmalla puolella auto saa ajautua ulkokaarteeseen. Kova kiihdytys ylämäessä. Ajo noin 195 Reno-mutkan läpi. Se on erittäin pitkä oikealle kaartuva mutka. Kääntö täydet 180 astetta. Koko ajan yritetään kiihdyttää. Varottavaa ulos radalta ajamista. Mutkan jälkeen nopeuden pitäisi olla noin 275 km tunnissa tultaessa nelosmutkaan eli Repsoliin. Mahdollisimman raju jarrutus. Mutkan hitaan osuus on sisään tultaessa nopeus 120, jonka jälkeen kaasua voi heti lisätä. Mutkan loppu on pitkä oikealle kaartuva osuus ennen ulostuloa. Nopea alamäki, nopeus 240 km tunnissa, kova jarrutus ennen vitosmutkaa eli seattia. Hidas mutka, kärsivällisyyttä. Jos kiihdytetään liian aikaisin, auto ajautuu ulos radalta. Täydellä kaasulla ajettava kaarrettua auto vurttiin, vasemmalle kaartuvaan ylämäki mutkaan. Nopeus 130 km tunnissa. Tämä mutkaan ajettava tarkasti ja täysin keskittyneesti. Ylämäkeä kohti pimeää kampsamutkaa. Sisään tultaessa 240 km tunnissa, 195 mutkan läpi. Missä mutka taittuu? Varovaisesti ulos tultaessa. Lyhyt suorattua auton lakaiksaan. Nopeus 300 km tunnissa sisään tultaessa. Jarrutus mahdollisimman kovaa. Kannattaa pysyä sisäkaarteessa. Pito on kokonaan sisäkaarteen puolella ja kiihtyvyys on aivan uskomaton. Banksapadelliin ei pidä ajaa liian kovaa sisään tultaessa 210, noin 130 mutkan läpi. Kolmos vaihde. Mutkassa on omituisia töyssyjä. Kaasun kanssa pitää olla varovainen, mutta hanat kannattaa avata mahdollisimman pian. Nyt kannattaa purra hampaat yhteen. Radan lopussa on kaksi erittäin nopeaa mutkaa. Ensimmäisen voi ajaa nopeudella 210 km tunnissa, toisen 260 km tunnissa. Ulostuloa ei näe. Mutka tuntuu irrottavan pään niskasta fantastinen mutka, jonka jälkeen edessä on taas varikko suora. Lähtösuora tekee pienen mutkan ennen Senna neulan silmää. Nopeus 290 km tunnissa. Jarrutus ja nopea kääntö vasempaan. Uusi luja jarrutus. Sisään tultaessa vain 95 km tunnissa. Neulan silmässä 65. Auto saa ajautua ulkokarteeseen. Luja kiihdytys ulos tultaessa. Nopeuden voi nostaa 240 ennen kolmatta mutkaa. Mutkat 3 ja 4. Hankala oikealle ja vasemmalle kääntyvä shikaani. Nopeus 120 km tunnissa, mutta on muistettava, että rata kallistuu ulospäin. Oikea reunavallia kannattaa varoa. Mutka 5. Tätä oikean kartuvaa kurvia ei voi ajaa täydellä kaasulla, paitsi jos auto on aivan täydellisessä kunnossa. Shikaanit 6 ja 7. Pont de la Concorde. Jälleen kerran voi jarruttaa hyvin myöhään. Sisääntuloa kannattaa varoa. Ajo reilusti reunuksen päältä. Rata aukeaa ulostultaessa, joten vauhtia voi lisätä aikaisin. Kiihdytys 290 km tunnissa. Sillan ali. Edessä on toinen oikealle ja vasemmalle kääntyvä sikaani, joka on hyvin samanlainen kuin edellinen. Tiukka sisääntulo. Vain 95 km tunnissa mutta mutka aukeaa ulos tultaessa, jolloin kaasun voi painaa pohjaan. Jälleen suora, joka vie 300 kilometriä tunnissa kohti kasino Neulan silmää. Erittäin kova jarrutus. Vaihde ykköselle, nopeus 65 kilometriä tunnissa. Kärsivällisyyttä. Hetkinen vielä. Renkaat sutivat, jos kaasu annetaan liian aikaisin. Matka jatkuu. Pitkä takasuora nostaa nopeuden 305 km tunnissa ennen kunnon pysähdystä eli varikko-sikaania. Varikko suoraan edessä, mutta rata on ajettava oikeaan ja vasempaan. Ulos tultaessa on paljon pitoa, ajo läheltä reunavallia. Uusi kierros alkaa. Silvestoonissa tullaan lähtösuoralle todella lujaa. Maaliivivan jälkeen lähestytään KOPS-mutkaa 290 kilometriä tunnissa, mutta mutkaa ei näe reunavallin takaa. Vaihde yksi pykälä pienemmälle, mutkasta 235 kilometriä tunnissa. Ulostulossa on varottava, ettei aja ulos radalta. Vasemmalle kaartuvan Maggots-mutkan läpi 290 km tunnissa. Keskittyminen oikealle kaartuvaan mutkaan. Nopeus 265 km tunnissa. Vaihde on ehkä vaihdettava pienemmäksi. Valmistautuminen vasemmalle vievään käännökseen. Siinä se on. 200 kilometriä tunnissa vasemmalle kaartavaan peketsiin, jota seuraa hieman hitaampi oikealle kaartuva mutka. Tämä on tärkeä mutka. Se vaatii mahdollisimman suuren nopeuden, sillä edessäsi on Hanger Straight. Nopeus 305 kilometriä tunnissa Stouvia lähestyttäessä. Kannattaa pysyä vasemmalla puolella. Mutka kaartuu oikeaan ja taittuu hyvin myöhään. Ajo loivasti mutkaan, Nopeus pidetään noin 160. Mäenharjan yli Weiliin 275 kilometriä tunnissa. Jarrutus myöhään, mutta jarrujen lukkiutumista on varottava. Muuten auto ajautuu kääntymispisteen ohi, johon on tultava vain 90 kilometriä tunnissa. Club on heti vastassa. Varovasti mutkan alussa rata avautuu kohta kauniisti, joten hanat voi avata ja kiihdyttää täysillä. Seuraavaksi ylämäkeen kohti Äbiitä. Nopeus 280 km tunnissa ennen epätoivoista viime hetken jarrutusta. Nopeus mutkassa vain 105 km tunnissa. Kannattaa pysyä vasemmalla. Oikealle vievä mutka aukeaa. Kiihdytys täysillä. Mäen yli kohti Bridgia. Mahtava mutka. Siinä se on. Ei kannata nostaa jalkaa kaasulta liikaa. Nopeus 240 km tunnissa, mutta priori on heti edessäsi. Priori on petollinen mutka. On muistettava jarruttaa vähemmän ja ajaa lujempaa kuin miltä tuntuu. Nopeus 160 km tunnissa mutkan läpi ja Brooklands on heti edessä. Hengittää niskaan! 90 km tunnissa mutkaan ei pidä syöksyä liian nopeasti. Ajo sisäkaarteessa, nopeutta lisätään tasaisesti. Ajetaan radan keskellä Luffieldiin tultaessa. Sisäkaaretta seuraten Luffieldin läpi, nopeus vain 115 km tunnissa. Ei kannata kihdyttää liian aikaisin, mutta mahdollisimman pian. Seuraavaksi edessä on Woodcote, josta syöksytään jälleen lähtösuoralle. Hyvin hidas lähtö lyhyeltä lähtösuoralta. Suoran jälkeen saavutaan Grande Courbeen. Nopeus 265 km tunnissa. Jalka pidetään kaasupolkimella. Loivaa alamäkeä vasemmalle ja oikealle kaartavan mutkan läpi. Vastassa on Estoril Mutka. Todella pitkä, loppumattomalta tuntuva, oikealle kaartuva mutka koko radan tärkein. Nelosvaihteella mutkan läpi keskellä rataa 175 kilometriä tunnissa. Kiihdytys aikaisin ja tasaisesti ulostuloon saakka. Pitkähkö oikean kaartuva takasuora. Suoran lopussa nopeus on 290 km tunnissa. Epätoivoisen myöhäinen jarrutus ennen Adelaide neulan silmää. 3,8 g jarrutus, nopeus ainoastaan 55 kilometriä tunnissa kakkosvaihde käyttöön tai ehkä jopa ykkönen. Nopeutta lisätään Adelaide neulansilmän keskivaiheella suunta kohti Nürburgringiä. Kiihdytys 280 km tunnissa, mutta ajon on oltava tasaista ja tarkkaa. Ajo Nürburgringin sikaanin läpi 175 km tunnissa. Ulostultaessa on enemmän liikkumatilaa. Nopeus nostetaan 255 ennen aikaista kääntymistä 180 asteen mutkaan. Ajo sisäkaaretta seuraten vähän reunuksen päältä kärsivällisesti. Seuraavaksi oikea kurvi, mutta helposti täydellä kaasulla ajettava noin 225 km tunnissa. Lyhyt suora ennen imolaa. Tällä kertaa sikaani laskeutuu alaspäin. Sisään tultaessa 275, mutta 17.5 sikaani läpi. Mutka yllättää joka kerran siihen tultaessa. Kannattaa pysytellä radan vasemmassa reunassa imolasta poistuttaessa jotta voidaan valmistautua Chateau de Eötä varten. Tämä on hankala oikeankaartava mutka, josta selviää nopeudella 95 kilometriä tunnissa. Ilkaisee toista kuljettajaa. On kahdeksannessa ruudussa. Kiihdytys aikaisin Chateau de Ön jälkeen. Ajo moottori ulvoen alamäkeen kohti sikaania. 225 kilometriä tunnissa, mutta Shikania ei näe ainoastaan vilahduksen radan reunasta. Mutkasta läpi 95 kilometriä tunnissa siihen on helppo jämähtää kiinni. Nopea kaasun painallus, 130 km tunnissa, kova jarrutus ennen lyseen mutkaa. Nopeus ainoastaan 65 km tunnissa, luultavasti ykkösvaihteella. Nopeutta lisätään mahdollisimman pian. Lähtö ja maalivivan ylitys ja uusi kierros alkaa. Tällä upealla uudella radalla on pitkä lähtösuora, joka jatkuu varikkorakennusten ohi, kun vauhti kiihdytetään 305 ennen mutkaa yksi. Mutka yksi on todella pitkä, kaartuu oikeaan. Nopeus noin 130 km tunnissa, kolmosvaihde. Nopeutta on helppo lisätä, mutta edessä on nopea kääntö mutkaan kaksi. Tasaisesti kaartuva mutka vähän jarrutusta. Nopeus 95 kilometriä tunnissa hitaimmassa kohdassa, mutta rata aukeaa ulostultaessa ja matka jatkuu kohti mutkaa kolme. Rata kaartuu hyvin pitkään oikealle mutkassa kolme. Nopeus noin 260 kilometriä tunnissa. Helppo ajaa täydellä kaasulla. Ulkokaarteessa on reilusti tilaa, jonne ajautua. Seuraavaksi lyhyt suora kohti mutkaa neljä. Todella kova jarrutus. Nopeus lasketaan 115 kilometriin tunnissa. Mutkaan 90 asteen käännös oikeaan. Ulos tultaessa hyvä pito. Suunta kohti mutkaa 5. Lyhyt suora johtaa pitkään vasemmalle kartuvaan mutkaan 5. Tasaista ja tarkkaa ajoa. Kaasua annetaan tasaisesti. Kaventaa etumatkaa. Edellinen mutka vaihtuu heti mutkaan 6. Rata on helppo ajaa. Nopeus noin 195 km tunnissa. Nopeutta lisätään ajoissa ulos tultaessa. Taas lyhyt suora, joka vie mutkiin seitsemän ja kahdeksan. Mutkat ajetaan, kuin ne olisivat vain yksi mutka. Ensin aikainen kääntö, sitten leveästi ulkokaarteen kautta ja toinen kääntö. Raju kiihdytys kohti mutkaa yhdeksän. Keskipituinen suora vie autoa nopeudella 280 km tunnissa ennen mutkaa yhdeksän, joka on tämän radan hitain mutka. Vaihde kakkoselle, nopeutena vain 65. Mutka 10 on loivasti oikealle kaartuva, helppo mutka Formula 1 autolle. Suunta kohti mutkaa 11. Kolmos vaihde ja nopeus noin 110 km tunnissa ajettaessa mutkaan 11. Rataa on taas helppo ajaa. Kiihdytys ajoissa edessä on mutka 12. Mutkaa 12 lähestytään noin 260 nopeudella. Mutka kaartuu vasemmalle. Vaihde pari pykälää pienemmälle Nopeus noin 160 km tunnissa. Mutka 13 on loiva ja oikealle kaartuva. Siihen voi ajaa 195 km tunnissa, mutta edessä on saman tien mutka 14. Mutka 14 on jyrkästi oikealle kääntyvä. Käytetään kakkosvaihdetta, nopeus noin 95. Kurvin jälkeen on pitkä suora. Tässä mutkassa autosta täytyy ottaa kaikki tehot irti. Jälleen kiihdytys 300 ja viimeinen mutka lähestyy. Se on Mutka 15. Jarrutus vasta hyvin hyvin myöhään. Mutka taittuu jotakuikin keskivaiheilla. Lisää nopeutta. Auto saa ajautua ulkokaarteeseen. Kannattaa käyttää radan koko leveyttä. Sitten ollaan taas pitkällä lähtösuoralla. Ei voi olla totta. Hän näyttää peruuttavan radalla. On noussut rinnalle. Älytöntä. Hän pakittaa. Hän kiertää rataa peruuttamalla. En ole ikinä nähnyt mitään tämän kaltaista. Hän ajaa kuin taliaivo. Eikä nyt kisoissa voi pakittaa. Hänestä kyllä sanotaan, ettei hän aina tiedä, mihin suuntaan hänen pitäisi mennä, mutta eikä nyt sentään takaperiin. Hän joutuu vielä vaikeuksiin, ellei pian mene varikolle. Nuo renkaat eivät kestä enää kauaa. Hänellä ei voi olla enää paljoa polttoainetta. hän on pian mentävä varikolle. Tuo auto pitäisi kyllä saada pian varikolle. Hänen ilman varikkokäyntiä tuo auto ei taida kestää kauaa ei ole vieläkään käynyt varikolla. Mitä hänen päässään oikein liikkuu? Hän huomasi, ettei pääsisi ohi. Hän ei nähnyt sinistä lippua. Minä näen sen. Te näette sen. Miksei hän muka näe sitä? Anna nyt jo tietä. Miksei hän tottele sinistä lippua ja päästä nopeampaa auto ohitseen? Epäurheilijamaista käytöstä. Hän ajoi juuri mustan lipun ohi. Mitä hänen päässään oikein liikkuu? Hänelle näytettiin juuri mustaa lippua, mutta hän ei välitä siitä. Vaikka hänelle näytettiin mustaa lippua, hän ajaa edelleen ilman huolen häivää. Jotain on kyllä vialla, hänen kierrosaikansa ovat pudonneet, mutta hän ei näytä haluavan varikolle. Onkohan vaihdelaatikossa vikaa? Hänen vauhtinsa on hidastunut, ehkäpä vaihde on juuttunut päälle. Onkohan hänellä vaihdelaatikongelmia? Autossa ei taida olla kaikkia vaihteita. Teki uskomattoman tempun. Autossaan ehkä jokin hydraalinen vika. Hänellä on selvästi vaikeuksia vaihteiden kanssa. Vaikuttaa vaihdelaatikongelmalta. Rat... Katso... Hän... Näyt... Näy. Hän on... on kyllä kehittynyt oikea ohittajien mestari. Hän on... Hän... on nyt erittäin märkä. Toivoa sopii, että kuljettajat käyttävät tervettä maalaisjärkeä näissä olosuhteissa. Jolla kullaan vielä allaan kuivankeli renkaat, niin hänellä tulee varmasti olemaan ongelmia. Rata on nyt läpimärkä. Näen useita alueita radalla, joihin parhailla on kertymässä vesilammikoita. Toivoa sopii, etteivät ne aiheuta vakavia ongelmia. Syöt juoksevat parhaillaan joko sadesuojiin tai piiloutuvat sateenvarjojensa alle, mutta kuljettajille ei tällä hetkellä löydy helpotuksen hetkeä. Heidän on parempi ajaa erittäin varovaisesti. Nostavat parhaillaan hirvittävä roiskepilven taakseen ja sää tulee varmasti näyttelemään tärkeä osaa tässä näytelmässä. Hän voi hyvinkin nousta palkintopallille. Fantastinen siirto. Herbert ei näytä pärjäävän. Voittaa, jos jatkaa näin. On ajavassa elämänsä kilpailua. Varmasti hän odottaa nyt voittoa. Todennäköisesti voittaa, ellei jokin mene vikaa, mikä tietenkin on mahdollista, mutta ei toivota sitä hänelle. Näyttää olevan nyt elämänsä kunnossa. Tää siltä, että hän ajaa vähintäänkin piste sijalle. Niin kaukana muun joukon takana, että maaliin pääseminenkin on saavutus. Hän ei näytä ajavan pisteille. Hän on jäänyt kauas taakse. Luulenpa, että hän ei pysty antamaan varteen otettavaa vastusta. Hänellä ei ole nyt mitään mahdollisuuksia. Rohkeasti hän lähti ohittamaan, mutta selvästi se kannatti. Hän saa kiittää onneaan, jos saa pisteitä. Hän ei saa tänään pisteitä. Hän on päässyt rytmiin ja kolmas sija on todennäköinen. Neljäs sija on hänen ulottuvillaan, jos hän jatkaa tätä vauhtia. Hän ei aio päästää toista ajajaa helpolla. Hän kamppailee pysyäkseen edellä. Hän viisti juuri rengasvallia, pieni hipaisu renkaisiin. Voi ei, hän suistui rengasvalliin. Hän törmäsi rengasvalliin. Tällä kerta ohitus ei onnistunut. Kova isku suoraan rengasvalliin. Hän rysäytti suoraan rengasvalliin. Renkaat tekevät tehtävänsä ja säästivät hänet pahalta onnettomuudelta. Ajoi renkaisiin tosi kovalla vauhdilla. Katsokaa kuinka auto paiskautuu renkaisiin. Osui renkaisiin todella lujaa. Huonosti olisi varmaan käynyt, ellei renkaita olisi ollut. Hän hipaisi seinää tuossa kohtaa. Rajuiskuvalliin. valliin! Hän törmää seinään! Seinä ei armoa anna. Ne ei pääse ohi. Hän kimposi seinämästä. Paiskautui seinään! Näytti ihan siltä, että hän vei palan vallia mennessään. Nyt auto osui valliin aika kovaa. Tuo oli tosi kova törmäys reunavalliin. Nyt näyttää siltä, että hän niittasi auton valliin. Oi, hän osui muuriin. Hän törmäsi muuriin. Hän kimposi teräskaiteesta. Palaa takaisin luhontoon. Ei vain ollut ohituspaikka. On yhdeksännessä ruudussa. Törmää suojavalliin. Oi turkanen, hän törmäsi suoraan reunavalliin. Olikohan tuo pieni tönäisy? Autot taisivat koskettaa siinä tilanteessa toisiaan. Hyvin kevyt töytäisy. Nähtävästi mitä vahinkoja ei syntynyt ajautui hieman liian lähelle. Hän taisi koskettaa edellä ajavan auto vaihdelaatikkoa. Hän yrittää tönäistä toista autoa. Tuo oli vain pieni hipaisu. Tuskin tuosta sen pahempaa seuraa. Pitus tuossa paikassa olisi ollut silkkaa itse murhaa. Tuosta iskusta voi olla vielä pahoja seurauksia. Olipa aikamoinen paukku. Tuo kyllä pani housut hieman tutisemaan. Auto kolhaisee toista autoa melkoisen voimakkaasti. Oi oi, tuo oli voimakas tönäisy raiva itselleen tietä eteenpäin. Tuo katsokaa, miten hän tunkeutuu väkisin ohi. Oli aikamoinen jysäys. Oi, oi hän on törmännyt edellä ajavan auton perään. Edellä ajava piti ajolinjansa ja hänen täytyy luopua leikistä. Oi, oi ja suoraan perään. Hän törmäsi juuri edellä ajavan auton perään. Hän ei edes yrittänyt väistää. Tämä hyvänä aikaa hän törmäsi suoraan edellä ajavan auton vaihdelaatikkoon. Pahuus mikä tälli. Tuo täräytti varmaan reippaasti. Tuo näytti aika pahalta törmäykseltä. Tuo törmäys ei varmaan tee hyvää. Tämä on pahan näköistä. Auto on ihan romuna. Nämä autothan ovat lujaa tekoa, mutta silti tuo näyttää kyllä pahalta. Tätä kertaa hänen täytyi peräytyä. Kamala pamaus! Jos tuosta moottorista valui öljyä radalle, niin siitä voi olla vielä pahoja seurauksia. Useimmat kuskit pelkäävät öljyistä rata enemmän kuin mitään muuta. Jos radalla on öljyä, Kisasta voi tulla vielä vaarallinen. Toimitsijat yrittävät parhaansa mukaan putsata öljyt radalta. Näyttää siltä, että hän spinnasi öljylätäkössä ennen kuin häntä ehdittiin varoittaa siitä. Siellä on rojua koko radan leveydeltä. Rata on täynnä romua. Siellä täällä pitkin rataa on kilpa-auton palasia. Kisa on varmaan keskeytettävä. Radalla on niin paljon romua. Suostu siihen! Pienimmätkin roskat voivat olla vaarallisia. Ruutulippu heilahtaa kuitenkin hänelle, mutta täpärästi. Hän voittaa niukasti. He tulevat rintarinnan. Tiukkaa tekee. Kyllä hän voittaa, mutta tässä tarvitaan melkein maalikamera. Heidän välillä on, on tuskin auton mittaakaan. Kyllä on tasaista. Ruutulippu heilahtaa hänelle. Hän ansaitsi voiton, mutta vastassa oli kova haastaja. Hän sulki ajoväylän taitavasti. Hän voittaa miten tahtoo. Hän voittaa ylivoimaisesti. Ruutulippua heilutetaan vain hänelle. Hän on todella onnellinen tästä voitosta. Jättää muut kauas taakseen. Tali Tältä rata näyttää kuljettajan ohjaamosta käsiin. Tämä näkymä antaa jonkinlaisen käsityksen siitä, miltä kuskin paikalla näyttää. Jos hän sulkee ajoväylän. Jot. Tänään on kyllä sählätty hirveästi. Tuntuu, kun olisi katsonut sähköautorallia eikä F1-ajoja. Ennen kisaa hän sanoi hakemassa sopivaa rytmiä ja tämän päivän suorituksesta päätellen tälle kaverille ei Remu Aaltonenkaan pystyisi opettamaan rytmirytmiä. Tässä käydään kiivasta väittelyä siitä, ansaitseeko hän olla Formula 1 ratissa. tai Taitakin olla aika lyhyt väittely. Hän jatkaa tätä rataa hänen autonsa kaikki neljä rengasta osoittavat samaan suuntaan kisan päättyessä vain tuurilla. Hän on... Hän on... Pyörä... Vähintäänkin kömpelö Hänen aivonsa taitavat kirjoitella sekkejä, joita ei hänen taidollaan voi lunastaa. Hän pitää ajolinjansa. Hän nojii muut oikein perinpohjin tänään, eikä hän edes ponnistele sen pahemmin. Reunuskin on metrien päässä. On tosi kovassa vedossa tänään. On mielenkiintoista seurata kuljettajia sopimusten uusimisajan lähestyessä. Vaikuttaa siltä, että hän kihdytti liikaa ja niin hän spinnasi nurmikolle. Auto pyörähtää ruohikolle. Oi Turkanen, taas hän kiepsahti radalta. No luisunut radalta. Taas hän spinnaa. No pyörähtää taas pois radalta. Taas pyörii. Nopeus ei riittänyt ohitukseen. Näytti auton ympäri taas kerran. Tuollaisen pyörähdyksen jälkeen jatkaminen vaatii kyllä erinomaista reaktionopeutta. Ja taas pompitaan ruohikolla. Hän oikaisee nurmen yli. Hän ei aivan päässyt kunnon imuun. Tuossa ei pääse ohi. Lähtee sieltä kymmenen. Hänellä ei ole tapana luopua asemastaan. Hän ei ole vieläkään ohittanut. Hän ei vain pääse ohitse. Hän hölmöili tilanteessa. Noin hän ei pääse ohi. Ei mitään mahdollisuuksia. Ei taida onnistua. Hän hukkasi tilaisuutensa. Ohituspaikka meni jo. Tuossa olisi pitänyt ohittaa. On 11 ruudussa. Noin, hän ei pääse ohi. Vähintäänkin kömpelöoitusyritys. Hänen aivonsa taitavat kirjoitella sekkejä, joita ei hänen taidollaan voi lunastaa. Hän ei millään pääse ohi. Hän on päättänyt onnistua. Hän tulee toisiin ajatuksiin. Ei tällä kertaa. Kuten sanottu, jos hänellä ei olisi huonoa tuuria, hänellä ei olisi tuuria ollenkaan. Voi ei, hänet on ohitettu. Hän menee menojaan. Hän pyyhkäisee ohi. Lähtee sieltä 12. Hän pääsee juuri ja juuri ohi. Hän ei onnistunut estämään ohitusta. Hänen sijoituksensa putosi yhdellä. Juuri tämän hän yritti estää. Hän ei enää onnistunut estämään ohitusta. Luulenpa, ettei edes hän huomannut toista autoa. Mitään ei ollut tehtävissä. Ka iso Ma Lähtee sieltä 13. On ruudussa 14. Es Australian Grand Prix. Don Grand Prix. Yhdysvaltain Grand Prix. Spanish Grand Prix. Japanin Grand Prix. Belgian Grand Prix. Italian Grand Prix. Lähtee ruudusta 15. Euroopan Grand Prix. Monakon Grand Prix. Brasilian Grand Prix. Kanadan Grand Prix. Ranskan Grand Prix. Marinon Grand Prix. Itävallan Grand Prix, Saksan Grand Prix, Belgian Grand Prix. Tervetuloa seuraamme. Meillä on ilo tarjota teille Formula 1-ajojen tapahtumat suorana lähetyksenä ilman katkoja. Lähtee ruudusta 16. Päivän suuri kilpailu lähestyy ja jännitys vain lisääntyy. Tervetuloa seuraamaan kisaa. Niille, jotka eivät ole vielä paikan päällä, todettakoon, että täällä on tänään mahtava tunnelma. Tästä on tulossa ainutlaatuinen Formula 1-viikonloppu. Toivottavasti saamme jälleen upean kilpailun. Voin paljastaa, että tämä on suosikki ratani. Voisi melkein taata, että tästä tulee huikean jännittävä kilpailu. Ja kuljettajien panokset eivät voisi tänään olla korkeammat. 72 kierrostaan 4,29 kilometrin radalla todellakin koettelee ajajien kykyjä. 62 kierrosta 4,93 kilometrin matkalla vain sisulla pärjää. Lähes 7 kilometrin rata kiertää 44 kertaa. 17. Seitsemännessä ruudussa on. Muntsan 5,7 kilometriä on kaikkein nopein Formula 1 ratakierros. Italian Grand Prix ajetaan 53 kierrosta. Indianapolisin upou uudellaan. 4,2 kilometrin radalla nähdään 73 kierroksen verran täyttä toimintaa ennen kuin voittaja julistetaan. Sebangin Formula 1 rata on 5,5 kilometriä pitkä ja sen Grand Prix-voitosta taistellaan yli 58 kierrosta. 72 kierrosta 2,67 mailin radalla todellakin koettelee ajajien kykyjä. 62 kierrosta 2,47 mailin radalla siinä ei kynsien pureskelu auta. 4,33 mailin rata kierretään 44 kertaa. Monzan 3,6 mailia on kaikkein nopein Formula 1 ratakierros. Italian Grand Prix ajetaan 53 kierrosta. Indianapolisin upouudella 2,55 mailin radalla nähdään 73 kierroksen verran täyttä toimintaa ennen kuin voittaja julistetaan. Sebangin Formula 1 rata on 3,33 mailia pitkä ja sen Grand Prix voitosta taistellaan yli 58 kierrosta. Melbournein Albert Bankia kehutaan hienoksi kilpailupaikaksi. Rata kulkee järven ympäri ja kaupungin keskuspuiston läpi. 18. Interlakosin radan epätasainen ja pölyinen pinta rasittaa autoja ja kuljettajia. Formula 1 sirkus herää aina iloon täällä Imolassa, joka on kauden ensimmäinen kilpailu Euroopassa. Kilpailupäivänä paikalle ahtautui jopa 200 000 kiihkeä tifosofania. Kapeat ja mutkaiset kadut hidastavat menoa, mutta monet kuljettajista tuntevat paikat kuin omat taskunsa, koska he asuvat täällä. Tila on hyvin vähän, joten kuljettajan pieninkin virhe voi olla kohtalokas. Katalonian radalla on useita pitkiä loivia kaarteita, jotka yhdessä kuluttavan pinnan kanssa rasittavat renkaita, mutta rata on silti monen kuljettajan ehdoton suosikki. Rata sijaitsee saarella ja on sijainnistaan yksi parhaista Formula 1-radoista. Radassa on pitkiä nopeita suoria, joita seuraa sikaani, joten tämä on yksi jarruja eniten kuluttavista radoista. Tällä Pariisin ja Lyonin välissä sijaitsevalla radalla tapahtuu varmasti paljon. Radan pinta on hiljattain uusittu ja koska uusi pinta on liukas, kuljettajan keskittyminen ei saa herpaantua hetkeksikään nopeissa ja hitaissa mutkissa. Tämä on yksi Formula 1 -kauden kohokohdista, sillä innokkaan kotiyleisön luoma tunnelma on uskomaton. Koska radalla on nopeita ja hitaita mutkia, oikeiden säätöjen löytäminen on erittäin vaikeaa. Hockenheimin rata on vähän kuin tohtori Tsekyl ja herra Haid. Sillä on kaksi erilaista luonnetta. Stadion alueella on hitaita ja tiukkoja mutkia, mutta pääosa radasta on nopeita sikaaneihin päättyviä suoria. Rata on mutkainen, pölyinen ja kapea. Koska ohittaminen on vaikeaa, hyvä lähtöruutu on äärimmäisen tärkeää. Tämä ihastuttava maantie polveilee Ardenien maisemissa ja siinä on joitakin moottoriurheiluratojen vaatimimmista mutkista. Lähtee sieltä 19. Monza radalla on muutamia hankalia sikaneja, mutta se on silti nopein Formula 1 rata. Jos Ferrari voittaa kotiradalla, katsojat villiintyvät varmasti. Rata on huonompi versio vanhasta Österreich-ringistä, jonka paikalle se on rakennettu, mutta ympäristö on kaunis. Rata on tiukka, mutta kilpailu on aina jännittävä. Vaikka Nyrpukring on aiempaa huomattavasti lyhyempi ja turvallisempi rata, se huokuu yhä historiaa ja perinteitä. Rata on todellinen testi kuljettajille ja autoille. Kahdeksikon muoto ja vaikuttavat mutkat panevat kuljettajan taidot koetukselle. Rata on todellinen testi kuljettajille ja autoille. Kahdeksikon muoto ja vaikuttavat mutkat panevat kuljettajan taidot koetukselle. Vaikka Indianapolisin Grand Prix-radasta suurin osa on lainottu kuuluisasta ovalista, jota käytettiin Indy 500 kilpailuissa, on sen uuteen muotoon lisätty tarpeeksi mutkia ja tiukkoja kaarteita, jotta se tarjoaisi vakavasti otettavan haasteen yhtä lailla sekä Formula 1-veteraaneille että uusille tulokkaille. Kierrosennetystä pitää toistaiseksi hallussaan Heinz Frentzen, joka onnistui saavuttamaan yhden minuutin ja 30,585 sekunnin kierrosajan William Frenolaan vuonna 1997 ennen kuin uuretut renkaat otettiin käyttöön. Ediö vain saavutti uransa ensimmäisen Grand Prix-voiton täällä vuonna 1999, jolloin hän ajoi Ferrarilla. Mika Häkkinen voitti toisen perättäisen Brasilian Grand Prix-voittonsa viime kauden aikana, mutta Vilnövin yhden minuutin ja 18,397 sekunnin kierrosennetys vuodelta 1997 on yhä voimassa. Ajaessaan vuoden 1997 Williamsilla Heinz Frentzien Frenzien asetti radan kierrosaikaennätykseksi 1,25531. Viime vuonna Mihan Suumaher voitti Imolassa kilpailua johtaneen Mika Häkkisen tehtyä kohtalokkaan ajovirheen kierroksella 17. Mihan Suumaher katkaisi jalkansa täällä viime vuonna ja siitä syystä hän ei onnistunut uusimaan vuoden 1998 menestystään. Mutta kierrosennätys 124,475 on yhä hänen nimissään. Lähtee 20. ruudusta. Viime vuonna Barcelonan Grand Prix huomio oli keskittynyt vain ainoastaan McLarenin ja Ferrari väliseen kaksintaisteluun. Mika Häkkinen ja David Coulthard ylittivät maalillinen ensimmäisenä ja toisena. Suomalaisen paras kierrosnopeus hänen parhaalla kierroksellaan oli 125,496 mailia tunnissa. Mihan Suumaher voitti tallitoverinsa ja oli kolmas. Kierrosennätykseen 1.18,805 saavutti Heinz Sara William Renolla vuonna 1997, vaikka itse kilpailu voitti kanadalainen Jack Villeneuve. Nürburgringin rata tarjosi Stuart Ford tallille ensimmäisen Grand Prix-voiton viime vuonna, kun Sonny Herbert ohitti maalillinen ensimmäisenä ja otti voiton. Rubens pari kello auttoi osaltaan Stuart-tallia sijoittumalla kolmanneksi ja vain Trulli onnistui prostautollaan erottamaan Stuart-tallitoverit toisistaan sijoittumalla toiseksi. Viime vuonna korjasi Ferrari Maranello riemuksi täällä täyspotin ja otti kaksoisvoiton ja maksimipisteillä. Vaikka Häkkinen rikkoikin Mihaan Suumaherin ratainetuksen ajamalla parhaan kierrosajan ajassa 1.22,259, hän kykeni saavuttamaan ainoastaan kolmannen sijaan McLaren Mercedesellään. Heinz Harald Frentzen selvisi onnekkaasti Fisikellan kanssa käymänsä kaksintaistelun seurauksena syntyneestä pahan näköisestä kolaristaan, joka tapahtui täällä vuonna 1999. Italialainen sijoittui kilpailussa lopulta toiseksi. Mika Häkkinen oli jo kylvänyt siemenen oudolle kilpailulle, kun hänen kovin kilpakumppaninsa ja palopaikavoittaja Mihail Suumaher ajoi ulos radalta ja lopetti kilpailun kesken kierroksella 29 pitäen hallussaan kuutta kotivoittoaan, on Alan Prost yhtä tämän radan kanssa, vaikkakin Nigel Mansell pitää hallussa rataennätystä, joka on 1.17.070 ja vuodelta 92. Vuonna 1999 Jordanin ovella yhden pysähdyksen taktiikka kantoi hedelmää, kun Heinz Harald Frenzeen nappasi maksimipisteet säästä huolimatta. Martin suuri poika päätyi silloin kisassa toiselle sijalle. Kierrosennätyksen 1.11.814 asetti Jack Villeneuve William Renaultlla vuonna 1997. Hän meni ja voitti ensimmäisen Grand Prixin, joka koskaan oli ajettu tällä radalla. Eddie Irvine nappasi viime vuonna kunnian Ferrarille, mutta kilpailu muistetaan paremmin Kolarista, jossa olivat mukana tallitoverit David Goodhard ja Mika Häkkinen. Suomalaiselle Kolari maksoi paljon. Jouduttuaan ensin koko joukon hännille esitti Häkkinen päätä huimaavan ajon nousten kärkijoukkoon ja lopulta hän pääsi mukaan palkintojakotilaisuuteen ohitettua maalilinjan kolmantena heti Kuldhaadin jälkeen. David Coulthard kellotti ajan 1.45,270 McLarenillaan, jolla hän otti haltuunsa kierrosennätyksen vuonna 1998. Mutta viime vuonna hän pystyi saavuttamaan ainoastaan viidennen sijan Eddie ja Mika Salon korjatessa kaiken kunnian Ferrarille. Nigel Mansellin Williams Renaultlla vuonna 1992 ajama kierrosaika 1.18,308 on yhä rikkomatta. Vuonna 1999 Mika Häkkinen johti alusta loppuun asti kilpailua, joka hänen oli pakko voittaa, jotta hän pystyi pitämään Eddie Irvinein takanaan ajajien mestaruuskilpailussa. Alain Prostin kierrosennätys 1.51.095 on vuodelta 1993 ja se on yhä voimassa Spaan radalla. Vuonna 1999 David Goodhart livahti Häkkisen ohi jo heti ajon alussa ja pystyi pitämään paikkansa loppuun asti keräten kisastaa täydet 10 pistettä. Kierrosennätys 124,808 meni Mika Häkkiselle ja McLaren Mercedekselle vuonna 1997, vaikka itse kilpailu voittikin hänen tallitoverinsa David Kudhaan. Vuonna 1999 häkkinen pyörähti ja ajoi ulos Monsan radalla johdettua ensin kilpailun puoleen välin asti. Heinz-Hanna pääsi ohittamaan ruutulipun ensimmäisenä huolimatta paineista, joita Ralf Schumacher Williamsilla keräsi Frentzenin harteille kisan loppupuolella. Hän on 21. Vuonna 1997 Miha Schumacher voitti Japanin Grand Prixin, mutta nopeimman kierroksen ajassa 1.38.942 ajoi Heinz-Hanna Frentzen Williams Renaultllaan. Hallitseva maailmamestari Mika Häkkinen voitti täällä sekä vuonna 1998 että 1999. Talleista Ferrari dominoi Sepangin radan avajaiskilpailua vuonna 1999, vaikka kilpailun jälkeen molempien kuljettajien suoritus asetettiin kyseenalaiseksi auton sivusiivekkeiden vuoksi. Ediö vain nappasi ensimmäisen sijaan, josta hän saa kiittää tallitoviria Mihan Suumaheria, joka ajoi taktisesti loistavan kilpailun, palattuaan juuri Silvestonissa sattuneen loukkaantumisen jälkeiseltä sairaslomaltaan. Sumia ajoi myös uuden nopeimman kierroksen, joka on 1,40,267. Aurinko paistaa ja on mitä parhain kilpaajo sää. Täällä on tänään pahtavan kuuma. päivä, on mitä loistavin kilpaajoon. Olot ovat tänään täydelliset kilpailua varten. Ilmassa on tihkua, mutta toivottavasti se ei vaikuta kilpailuun. Satelee kevyesti, mutta toistaiseksi näkyvyys on vielä hyvä. Sade on muuttanut radan luisteluradaksi. Sataa kaatamalla. Näin kurissa oloissa kuljettajan täytyy keskittyä sataprosenttisesti. Hänen vieressään on. Radan yllä on iso tumma pilvi, mutta toivottavasti ei ala sataa. Varikolla vilkuillaan hermostuneesti isoa tummaa pilveä. Toivottavasti sade pysyy poissa kilpailun loppuun saakka. Aurinko on näyttäytynyt ja rata on kuivumassa sopivasti. Sää on lämpenemässä. Pian rata on kuivunut kokonaan. Valot syttyvät yksi toisensa jälkeen. Kun kaikki viisi ovat syttyneet, seuraa jännittynyt tauko. Kun valot sammuvat, kilpailu alkaa. Odottakaa valojen syttymistä yksi kerrallaan. Pidättäkää hengitystä tauon aikana, kunnes valot sammuvat ja sitten mennään! Valot syttyvät yksi kerrallaan, ja kun kaikki ovat syttyneet, seuraa enintään kolmen sekunnin tauko. Sitten valot sammuvat merkiksi siitä, että Australian Grand Prix on alkanut. Kun kaikki valot ovat syttyneet, seuraa enintään kolmen sekunnin tauko. Kun valot sammuvat, se merkitsee, että Brasilian Grand Prix on alkanut. Valot syttyvät yksi kerrallaan, minkä jälkeen tulee enintään kolmen sekunnin tauko. Sitten valot sammuvat merkiksi siitä, että San Marino Grand Prix on alkanut. Melbourne. Toisessa ruudussa on. Im Sao Paulo, Mola, Silverstone, Barcelona, Nürburgring, Monte Carlo, Montreal, Magnicourt, A1 Ring. Vieressä ensimmäisellä rivillä on Hockenheim, Budapest, Spa francorchamps Monza, Indianapolis, Susuka, Sepang. Albert Park, Autodromo Jose Carlos Pace. Si Interlakos. Voi surkeus, taivaasta tulee vettä kuin kaatamalla ja olot radalla muuttuvat koko ajan huonommiksi. Kirkuit Gilles Villeneuve. Hän, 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 johtaa. Kolmannessa lähtöruudussa on. Hän on johdossa. Hän on nyt johdossa. Hän on siirtynyt johtoon. Hän on uusi kärkimies. Johtaa. On johdossa. Ne on vienyt johtopaikan. Ne on napannut johdon. Ne on kärkipaikalla. Johtaa kilpailua. On kolmannessa ruudussa. Kahdeksannesta ruudusta lähtee. Näyttää tietä. Johdossa on. Kaukana kärjessä on. keulasajat. ajaa. Ajaa kärjessä. Ne on johdossa. Näyttää tietä. Ajaa kärjessä. Johdossa on kärkipaikalla. Lähtee kolmannesta ruudusta. Näyttää tietä. Hän on ajanut hurjana koko viikonlopun todella piinannut autoa. Oikeastaan halusin puhua juuri tästä. Minun ei pitäisi sanoa tätä, mutta no jätetään sanomatta. Siinä se on! Uskomatonta! Ero on vakiintunut. Itse asiassa se on kasvanut hieman. Olen niin varovainen sanomaan hänestä mitään, että tuskin uskallan kertoa hänestä yhtään mitään. Jos sydämesi ei nyt pompanut kurkkuun, niin ihme on. Tiedän, ettei minun pitäisi spekuloida, joten teen niin. Lähtee kolmannesta ruudusta. Tämä voi hyvinkin päättyä kyyneliin. Tapahtuuko nyt jotain dramaattista? Kyllä, kyllä, ei! En voi uskoa tätä. Luulen, että kisa on menetetty, ellei hän sitten nouse ahdingosta ja aja voittoon. Niin kauan, kuin hän pysyy ajolinjalla, hän voi toivoa pysyvänsä radalla. Hämmästelen usein näiden kuljettajien sisukkuutta sekä fyysistä että henkistä. Se on vain lyhyt matka pitkällä kotisuoralla. Tuo voi muuttaa tilanteen. Ja tuo voi todella muuttaa koko tilanteen. Neljännessä lähtöruudussa on. Hän näyttää olevan saamassa kiinni muita autoja. Hän on juuttumassa ruuhkaan. Hitaammat autot ovat tekemässä kisasta mielenkiintoisen. Hitaammat autot eivät varmaan ole nähneet häntä. Huomaavatkohan jälkijoukon autot, että he pidättelevät häntä? On aina mielenkiintoista, kun kärkiautot saavuttavat jälkijoukon kierroksella. Hänen täytyy pitää pää kylmänä tässä ruuhkassa. Hän varmasti haluaa ottaa tästä hyödyn itselleen ohittaessaan hitaampia autoja, hän odottaa tilaisuutta hyökätä, jos kärkiauto epäröi. Pystyykö hän pitämään kärkipaikan tässä ruuhkassa? Neljännestä lähtöruudusta lähtee. Onneksi hitaampi auto päästi hänet ohi. Hän sotkeutuu ruuhkaan. Harmillista, kuinka jälkipään autot hidastavat hänen menoaan. Hän menettää koko etumatkansa tässä ruuhkassa. Kuinka usein olemmekaan nähneet saman, hitaamat jäävät eteen. Hän raivaa tiensä ruuhkan läpi. Hän käyttää ruuhkaa hyväkseen. Yks ja sitten mennään! Ja nyt täysillä liikkeelle! On neljännessä ruudussa. Ja sitten mennään! Kaikki on valmista! Kisa alkaa! Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, yksi valo, kaksi valoa, kolme valoa, neljä valoa, viisi valoa, yksi valoa, kaksi valoa, kolme valoa, kolme valoa neljä valoa, viisi valoa, yksi, kaksi, kolme. Neljä! Viisi! Onkohan kierros maastossa vaurioittanut jotakin hänen autonsa pohjassa? Hän tulee luultavasti varikolle varmistamaan, ettei ilmanottoaukkoon ole tarttunut roskaa. Luulen, että hän ottaa pari seuraavaa kierrosta rauhallisesti siltä varalta, että töissyyssä tuli vaurioita. Näissä autoissa on olematon maavara ja pohjaan on hyvinkin voinut tulla vaurioita ulosajossa. Lähtee neljännestä ruudusta. Tuo oli hyvin töyssyinen osuus ja se voi aiheuttaa autoille ongelmia. Hänen renkaisiinsa on nyt varmasti tarttunut kiviä ja hiekkaa. Hänen on oltava hyvin varovainen, kunnes renkaat ovat hankautuneet jälleen puhtaiksi. Hänen pitäisi kyllä voida päästä radalle takaisin tuolta. Tuo nurmikko on vähän kuoppainen, mutta eiköhän hän pääse sieltä jatkamaan kisaa. Hän tulee pomppien ruohon yli ja yrittää kovasti päästä takaisin radalle. Hän on kokonaan nurmikolla. Voi, hän on luisunut ruoholle. Hän on ruoholla. Hän tuli mutkaa liian lujaa ja on nyt nurmikolla. Paalu paikalla. Taas hän on nurmikon puolella. Ja taas. Hän on taas ruohikolla. Pysy nyt jo pois sieltä nurmikolta. Jos. Oi voi, nyt hän on juuttunut hiekkaan. Voi sentään. Taas hän on hiekalla. Mitä nyt? Onko hän juuttunut kiinni? Nyt näyttää siltä, että hän ei enää pääse liikkeelle. Joskus hiekalta pääsee pois, joskus sitten taas ei. Lui paalu paikalla. Lui suun nurmikolle. Suu nurmikolle. Suu hiekalle. Auton kokonaan hiekalla. Ja taas hiekka pöllyää. Ja taas hän on kiinni hiekassa. Hän törmää seinään. Paiskautui seinään. Näytti ihan siltä, että hän vei palan vallia mennessään. Paalulla. Hän hipaisi seinää tuossa kohtaa. Seinä ei armoa anna. Raju isku valliin. Hän kimposi seinämästä. Tuo oli tosi kova törmäys reunavalliin. Nyt näyttää siltä, että hän niittasi auton valliin. Voi! Hän osui muuriin! Hän törmäsi muuriin! Törmää suoja valliin! Hän kimposi teräskaiteesta. Paalulla. Yhdeksännessä ruudussa on. Voi turkanen! Hän törmäsi suoraan reunavalliin! Mitä nyt? Hän on pysähtynyt! Täältä ei näe, mikä on vikana, mutta hän on pysähtynyt. Jokin on kyllä mennyt vikaan. Auto on pysähtynyt radalle. Hän on pysäyttänyt autonsa ilman mitään näkyvää syytä. Mitä nyt? Hän pysähtyy radan sivuun. Voi ei! Hän pysähtyy. Auto näyttää pysähtyneen ilman mitään näkyvää syytä. En tiedä syytä, mutta hänen kilpailunsa näyttää olevan ohitse. Hän on pysäyttänyt autonsa ja istuu paikallaan. Kuka tietää miksi? 22 on. Ottaa autosta kaiken irti. Hän ajaa suorituskyvyn äärirajoilla ja repi autostaan kaikki tehot. Tänään hän esittää meille kutkuttavan jännittävää menoa. Tässä sydän hakkaa niin, että hyvä jos pystyy kuvittelemaankaan, miltä tuolla ratissa tuntuu. Toivottavasti vaan auto kestää, hän todella ottaa siitä kaiken irti. Jos hän jatkaa tätä rataa, joku paikka pettää varmasti. Hetkinen! Turkanen! Turkanen! Katsotaanpas vielä. Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä. Katsotaanpas vielä. Hetkinen, hetkinen. Hetkinen, hetkinen. Ei voi turkanen. Ei kai sentään. Ei voi olla totta. Kyllä, ei. Oho. Viimeisenä lähtee. Uskomatonta. Mitä? No joon aikoihin. Voi tavatonta! Kyllä, kyllä, kyllä! Ei, ei, ei! En voi uskoa silmieni, hän ajaa väärään suuntaan. Ei, mitä hän luulee tekevänsä, hän ajaa väärään suuntaan. Hän on jonkun täytyy lähteä viimeisenä. Tänään. Hän kaivaa verta enästään. Toiseen suuntaan siellä pitäisi mennä. Mitä hän on tekevinään? Hän ajaa varikko suoraan väärään suuntaan. Hän on ajanut varikkoalueelle väärästä suunnasta. Mitä oikein on tekeillä? Hän ajaa varikolle väärästä suunnasta. Tuo on kyllä vaarallista. Kati sinne tuosta päästä ajeta. Tuollaisesta oikaisuyrityksestä voi kyllä seurata rangaistus. Varmaan se on nyt. Hän ajaa varikolle väärästä päästä. Hän oitsokaapa tuota. Hän oikaisee. Ja takaa lähtee. Uskomatonta. Kierroa oikaisemista. Juuri oikaissut. Moottori ei ole voinut sammua. Miksi hän istuu tuolla? Hän on varmaan nukahtanut rattiin. Miksei hän siirry alta pois? Hän vain nököttää keskellä rataa. Autossa ei näyttäisi olevan mitään vikaa, joten mitä hän tuossa istuu? Hän kerjaa vaikeuksia. Tuosta on päästävä liikkeelle ja äkkiä. Auto ei ole hievahtanutkaan, eikä kukaan ymmärrä, miksei. Hän on tainnut unohtaa, miten kiihdytetään. Hän on varmaan sammunut rattiin. Lähtee 20 toisesta ruudusta. Hän vain istuu siinä, sehän on vaarallistakin. Ja hän tulee ruutulipulle onnellisena tietäessään, että hän ohittaa sen ensimmäisenä. Hän on voittanut, eikä hän voittoa epäilyt kukaan, paitsi muut kuljettajat. Hän saa myrskyisen vastaanoton yleisöltä. Mahtavaa! Lyhyen vetoa, että ruutulippu on tervetullut näky. Siinä on ruutulippu, siinä on voittaja ja sieltä tulevat muut. Toimitsijat näyttävät sinistä lippua kuljettajalle, jonka auto on vaarassa jäädä takaa lähestyvien nopeampien autojen tielle, esimerkiksi silloin, kun kuljettaja otetaan kierroksella kiinni. Kuljettajan, jolle näytetään sinistä lippua, täytyy päästää nopeammat autot ohitseen mahdollisimman pian. Toimitsijat näyttävät ajajalle sinistä lippua, jos hän on nopeampien ohitsemenevien autojen edessä. Näin tehdään usein, kun ajaja otetaan kierroksella kiinni. Kun ajajalle näytetään sinistä lippua, hänen on päästettävä nopeampi auto ohitseen mahdollisimman pian. Jos ajaja rikkoo sinistä lippua vastaan jatkuvasti, hänelle voidaan määrätä stop and go rangaistus. Keltainen lippu määrää kuljettajat hidastamaan, koska radalla on edessäpäin jokin vaara tilanne. Usein keltaista näytetään kolarin jälkeen ja se varoittaa kuljettajaa siitä, että radalla voi olla romua tai öljyä tai että vaurioitunut auto voi olla esteenä. Ohittaminen on kiellettyä keltaisten lippujen aikana. Toimitsijat varoittavat keltaisella lipulla kuljettajia vaarasta, joka on edessäpäin radalla. Keltaisella lipulla voidaan varoittaa kuljettajaa siitä, että radalla on öljyä tai roskia tai että pysähtynyt auto voi olla esteenä. Ohittaminen on kiellettyä keltaisten lippujen aikana. Lähtee viimeisestä ruudusta. Kun kilpailu täytyy keskeyttää välittömästi esimerkiksi pahan ketjukolarin jälkeen, toimitsijat näyttävät punaista lippua. Kuljettajien on hidastettava heti ja palattava varikolle. Punaisia lippuja näyttämällä toimitsijat voivat pysäyttää kilpailun välittömästi esimerkiksi monen auton ketjukolarin jälkeen. Jos punaista lippua näytetään, kuljettajien on hidastettava heti ja palattava varikolle. Kun keltaisen lipun aiheuttanut vaaratilanne on selvitetty, toimitsijat näyttävät kuljettajille vihreää lippua merkiksi siitä, että he voivat jatkaa kilpailua. Kun on taas turvallista jatkaa normaalilla ajonopeudella keltaisen lipun jälkeen, Toimitsijat näyttävät vihreää lippua. Kuljettajalle näytetään mustaa lippua diskauksen merkiksi, esimerkiksi, jos hän ei ole mennyt kärsimään stop and go rangaistusta. Hänen täytyy ajaa heti varikolle, eikä hän voi enää jatkaa kilpailua. Jos kuljettajalle näytetään mustaa lippua, hän tietää tulleensa diskatuksi ja hänen on ajettava heti varikolle. Hän näyttää saaneen stop and go rangaistuksen. Hänelle on annettu stop and go rangaistus. Voi ei! Hänelle tulee stop and go rangaistus! Hän saa Stop and Go-rangaistuksen. Häkkinen! Hän taisi saada Stop and Go-rangaistuksen. Kyllä, hän sai Stop and Go-rangaistuksen. Stop and Go-rangaistus! Hän saa Stop and Go-rangaistuksen. Luulen, että hän otti varaslähdön. Hän tulee kärsimään 10 sekunnin rangaistustaan. Hän kaartaa varikko suoralle. Hän on varmasti tulossa kärsimään Stop and Go-rangaistustaan. Hänen täytyy pysähtyä merkin kohdalle ja kärsiä 10 sekunnin rangaistuksensa. Sieltä hän tulee kärsimään 10 sekunnin rangaistustaan. It's cool hard. Hän siirtyy varikkosuoralle kärsimään 10 sekunnin rangaistuksensa. Hänen on kärsittävä rangaistus pysähtymällä merkin kohdalle 10 sekunniksi. Se asiassa stop and go rangaistus maksaa kuljettajalle paljon enemmän kuin 10 sekuntia. Kuljettajan on pysähdyttävä 10 sekunnin ajaksi, mutta hän menettää paljon aikaa siirtyessään varikolle ja palatessaan sieltä. Hän kiihdyttää varikkosuoralta radalle tyytyväisenä siihen, että pääsee takaisin kisaan. Hän saa luvan ja poistuu varikkoalueelta jatkamaan kilpailua. Hän, hän, saa luvan ja liikkeelle. Hän on jälleen kisassa. Lähtee heti luvan saatuaan. Hänellä on aikamoinen työ saada menettämänsä aika takaisin. Hän on Kymmenen tänä lähtee. Hän, hän ampaisee kärsimättömästi varikolta takaisin radalle. Hänellä on paljon kirittävää saadakseen takaisin rangaistuksen takia menettämänsä ajan. Saa lähtöluvan ja jatkaa kilpailua. Hän saa luvan ja pääsee taas jatkamaan. Hänellä onkin kova työ edessään. Stop, stop and Gou rangaistusta kärsiessään hän putosi kaksi sijaa. Ei voi olla totta. Hänet diskataan. Stop and Gou rangaistusta kärsiessään hän putosi neljä sijaa. Hänet on diskattu. Barikella. Tuota hänen ei olisi pitänyt tehdä. Nyt hänen kisansa on ohi. Olipa ilkeä temppu. Hänet diskataan varmasti. Etusiiveke on irronnut. Hän on menettänyt siivekkeen. Se hidastaa varmasti hänen menoaan. Hänen on haettava uusi nokka varikolta. Auton etuosa on selvästi vaurioitunut. Etusiiveke on selvästi vaurioitunut. Vasen etupyörä on pahoin vaurioitunut. Oikea etupyörä on rikki. Vasen takapyörä on vaurioitunut. Frentseen. Oikea takapyörä on hajalla. Hetkinen, katsotaanpa. Mitä nyt? Oho, hetkinen. Vaan mitä nyt? Kasvain. Näyt trulli. Si nä se nä se nä kestä. Se on. Kehi. Käy. Se on erinomaisessa kunnossa. Vain. Näyttää hyvältä. Näyttää pärjäävän. Näyttää hyvältä. Kiittyvä auto. Sitä kuten aina ennenkin. Näyttää tyy upeasti, kuin auto vain voi. Sen kilpailu saattaa olla ohi. Sen ensimmäinen kausi on osoittautumassa odotettua vaikeammaksi. On ensiluokkaisessa kunnossa. Sillä on hyvä kilpailu meneillään. Herbert. Sillä näyttää olevan alkuvaikeuksia. Nopeassa kunnossa. Tää hyvältä minun silmissäni. Sillä näyttää olevan ongelmia. Sillä on selvästi ongelmia. Se on pulassa. Se näyttää kulkevan hyvin. Ei hetkinen, perun puheeni. Epäonnistumista on aina vaikea hyväksyä. Se saattaa hyvinkin vedellä viimeisiä kierroksiaan. Sen meno näyttää epävarmalta. Schumacher! Sitä on joka puolella aluetta. Ongelmia voisin sanoa. Australia, Itävalta, San Marino, Iso-Britannia, Monaco, Espanja, Eurooppa, MATON, Kanada, Ranska, Itävalta, Saksa, Unkari, Belgia, Italia, Yhdysvallat, Japani, Malesia, Fisikella, e Brasilian Grand Prix. Wurts, San Marinon Grand Prix. Iso-Britannian Grand Prix. Euroopan Grand Prix. Australian Grand Prix. Itävallan Grand Prix. Espanjan Grand Prix. Yhdysvaltain Grand Prix. Unakon Grand Prix. Kanadan Grand Prix. Ranskan Grand Prix. Alesi. toista ruudusta lähtee. Saksan Grand Prix. Unkarin Grand Prix. Belgian Grand Prix. Italian Grand Prix. Japanin Grand Prix. Malesian Grand Prix. Park Mont Heidfeld. Nye. Sp. Dinis. In. Selborn. Sao Paulo. Imola. Silverstone. Barcelona. Nürburgring, Monte Carlo. Montreal. Salo. Magny-Cours, A1 Ring. Hockenheim. Budapest. Pa Franco Sams, Onza. Indianapolis. Suzuka, Sepang. Albert Park. Della Rosa. Autodromo Jose Carlos Pace. Bank Circuit Gilles Villeneuve. Interlagos. Remus Mutka. Kosser Mutka. Niki Lauda Mutka. Power Horse Mutka. Castrol Mutka. A1 Mutka. Verstappen. Johen Rind Mutka. La Kaixa. Kamsa. De Sapadel. Repsol. Seat. Renault. Nissan. Wurt. En. Gene Jim Clark mutka, Ostkurve mutka, Nordkurve mutka, Sydkurve mutka, Saks mutka, Ayrton Senna mutka, Agib mutka, toinen mutka, kolmas mutka, neljäs mutka, Matsakane. Viides mutka, ensimmäinen mutka, kuudes mutka, seitsemäs mutka, kahdeksas mutka, yhdeksäs mutka, kymmenes mutka, yhdestoista mutka, kahdestoista mutka, kolmastoista mutka, Villeneuve. 14 mutka, 15 mutka, 16 mutka, tamburello, variante bassa, rivatsa, variante alta, piratella, toosa, Villeneuve, Chonta, akvamineraali, Grande Curve, Estoril, Adelaide, Chateau de E, Imola, Golf, nürnburgring, Chicani, Lise, Mika Häkkinen. 12 sieltä lähtee. 180 asteen mutka. Lakeside Drive. Clark Sikaani, Kolfradan Mutka, Askaari, Stewart, Prost, Brabham Jones Sikaani, Hellas Mutka, Whiteford Mutka, David Coulthard, Marina Mutka, Albert Road Mutka, Urheilukeskuksen Mutka, Vaitemutka, Lauda, Hill, St. Devote, Tabak, Pöri Vash, Casino, Mihail Suumaher, Portier, Mirapö, Löövs, Tunneli, Massenet, Larascas, Anthony Noches. Grand Hotel Neulan Uimaallas. Uusi sikaani. Rubens Parikello, Virage du Casino. Virage Senna. Pont de la Concorde. Varikko Neulan Dunlop mutka. Ford mutka. Castrol S. Coca-Cola mutka. Vedol sikaani. RTL mutka. Heinz Harald Varikko mutka. Hatzenbach mutka. Reta Oposta. Curva do Sol. Hunao. Pico de Pato. Merculio. Ferradura, Desida do Loga. Senna Esses, Jarno Trulli, Pinheirinho, Laranja, Hunkao, Supido do Boxes, Clubmutka, Mutka, Abbey Mutka, Bridge Mutka, Lufffield, Woodcoat Mutka, Cops Mutka, Eddie Irvine, Maggots, Chapel Mutka, Hängarsuora, Stove Mutka, Whale, Pekets, Priory, Stavelo, Fagnes, Rivage, Johnny Herbert, Malmedi, Les Combs, Kemmel, Puhon, Radilion. Lasos, euh, Rouge, Plan Simon, Bussipysäkki. Tuo Ralf Schumacher. Mitä? Sa ne? Ku? Au? Hän? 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 Toi? Jenson Button. Hän voittaa! Si hän sijoittuu kolmanneksi. Hän on viides. Hän on voittaja. Hän on voittaja. Yhden sijaa. Neljäs sija. Tuo on. on hänen. Giancarlo Fisikella. Kolmanelta toista sieltä lähtee. Ja tulosluettelon häntä päähän. On ja tekee Australia, Brasilia, San Marino, Iso-Britannia, Espanja, Eurooppa, Alexander Wurz, Monako, Kanada, Ranska, Itävalta, Saksa, Unkari, Belgia, Italia, Yhdysvallat, Japani, Chanalesi, Malesia. Re. Nis. Öst. A. Nick Heilfeld. La. Go. Nick. Kas. Se. Powerhouse mutka. Remus mutka. Osser mutka. Kilauda mutka. Stroll mutka. Petro Dinis. Yksi mutka. Kampsa. Henrint mutka. Kaiksa. Pank de Sabadell. Repsol. Teat. Eno. San, Clark mutka. Mika Salo. Kurve mutka. Saats mutka. Arton senna mutka. Ensimmäinen mutka. Toinen mutka. Kolmas mutka. Neljäs mutka. Viides mutka. Petro della Rosa. Kuudes mutka. Seitsemäs mutka. Kahdeksas mutka. Yhdeksäs mutka. Kymmenes mutka. Yhdestoista mutka. Kahdestoista mutka. Kolmastoista mutka. Neljästoista mutka. Viidestoista mutka. Jos Verstappen. Kuudestoista mutka. Tamburello. Variante bassa. Rivatsa. Variante alta. Piratella. Toosa. Vilnöv. Aqua Minerali. Grand Curve. Estoril. Adelaide. Sade de Ö. Imola. Golf. Nürburgring. Sikani. Lakeside Drive. Clark Sikani. Golfradan mutka, Gaston Matsakane. Askari. Stuart. Prost. Brabham Jones Sikani. Hellas Whiteford-mutka, Marina-mutka, Albert Road-mutka, urheilukeskuksen-mutka, White-mutka, Jack Villeneuve. 14 ruudussa on.